Hei vaan kemijärveläiset ja kaikki ne, jotka ovat tässä YouTuben äärellä. Avaan tässä teille Kemijärvi kuulee, Kemijärvi keskustelee -tilaisuuden. Olemme luomassa uudenlaista käytäntöä. Haluamme osoittaa, että kemijärveläiset päättäjät kuulevat teitä ja että teillä on mahdollisuus myös esittää omia kysymyksiä meille. Minä olen siis Matti Torvinen, Kemijärven kaupunginvaltuuston puheenjohtaja. Iltaa minunkin puolesta. Minä olen Ruokamo Anita, valtuuston toinen varapuheenjohtaja, ja toivon, että voisimme yhdessä kuntalaisten kanssa johtaa tiedolla ja hoitaa yhteisiä asioita tiedolla. Kuntalaisten tietoa päättäjille, päättäjien tietoa kuntalaisille. Eli tämän vuoropuhelun edistämiseksi. Hyvää iltaa. Juhani Tapio, hallituksen puheenjohtaja. Ja tuo tutkimus osoitti, että kemijärveläiset eivät ole oikein tyytyväisiä kaupungin viestintään. Tämä on avaus siihen suuntaan, että tilanne voisi korjautua. Ja tervehdys. Minä olen Riitta Savukoski, kaupunginhallituksen ensimmäinen varapuheenjohtaja. Ja oikeastaan ei ole enempää lisättävää tähän edellisiin puheenvuoroihin. Kemijärveläisten ajatuksia tarkoitus tässä kuunnella ja niihin vastata. Hyvää iltaa minunkin puolestani, kaupunginjohtaja Atte Rantanen ja korkein virkamies tässä kaupungissa. Äsken me kuultiin luottamusmiesten osallistujat ja nyt sitten siirrytään virkamiesten puolelle. Omalta kohdalta toivon sitä, että tänään käydään hyvää rakentavaa keskustelua siitä meidän onnen tunne -brändi ajattelusta. Tämä on yksi tapa tuoda sitä onnen tunnetta esille. Hyvää iltaa myöskin minun puolestani, eli Tuula Kuvaaja, Kemijärven kaupungin talous- ja rahoitusjohtaja, ja vastaan kaupungin ja konsernin taloudesta. Talousviestintä on kaupungin viestinnän lisäksi erittäin tärkeää. Se, että viestitään ymmärrettävästi, missä kaupungin taloudessa mennään, ja ymmärretään myöskin kuntalaisten tarpeet. Tässä tehtävässä omalta osaltani yritän toimia niin kuntalaisten parhaaksi. Hyvää iltaa myös minun puolesta. Olen Meiju Honkavuori, Kemijärven kehityksen VT-toimitusjohtaja, aloittanut toukokuussa siinä tehtävässä. Ja meidän tehtävä siellä Kemijärven kehityksessä on tukea yrityksiä, yrittäjiä ihan kaikilla saroilla, mitkä liittyy yrityksiin. Ja Kemijärvellähän on hyvä yrittää. Tervetuloa keskustelemaan ja tuomaan ideoita. Kiitos. Niin, arvoisat ystävät, arvoisat rakkaat kemijärveläiset, seuraavaksi kuulemme sitten, mitä mieltä te olette siitä, minkälainen kaupunki, paikkakunta Kemijärvi on, sillä tässä tilaisuudessa meillä on paikalla taloustutkimuksen edustajana Kari-Pekka Töyrylä, ja Kari-Pekka kertoo ja esittelee tutkimuksen, jossa näitä kemijärveläisten mielipiteitä ja ajatuksia on syväluodattu. Sen jälkeen käymme sitä keskustelua sitten tässä meidän poliitikkojen ja virkamiesten kesken, ja tämä tutkimus alkaa ikään kuin elämään sitten omaa elämäänsä. Ja vielä tästä tämmöisenä pienenä kuriositeettina, se paikka, missä me poliitikot nyt olemme, on tosiasiassa virkamiesten paikka. Ja virkamiehet, jotka täällä istuvat Atte Rantasen johdolla, istuvat poliitikkojen paikalla, ja tämä on niin kuin idea tälle. Eli pyrimme nyt siihen, että valmistelevat ja valtaa käyttävät virkamiehet sitten ovat ikään kuin nyt sitten vastaamassa meille poliitikoille, mutta myös päinvastoin, koska täällä salissahan normaalisti sitten poliitikotkin taas panevat ja joutuvat ahtaalle. Mutta sen kummemmitta puheitta, Kari-Pekka Töyrylä tuolla ylhäällä ja hänen diansa. Kari-Pekka, ole hyvä. Kiitos ja hyvää iltaa minunkin puolesta. Tosiaan taloustutkimus toteutti Kemijärven toimeksiannosta tämmöisen asukastutkimuksen tässä ihan muutamalla dialla, ennen kuin mennään niihin tuloksiin, niin näitä taustoja. Me tosiaan haastateltiin puhelinhaastatteluilla 200 kappaletta satunnaisesti valittuja kemijärveläisiä tähän tutkimukseen, ja
asukkaat ovat iältään olleet 15-79-vuotiaita. Ja tämä on hyvinkin tuoretta aineistoa, nimittäin kesällä heinä-elokuussa tehtiin tosiaan tämä tiedonkeruu. Ja tosiaan tässä on sukupuolijakauma suurin piirtein hyvinkin tasainen. Se, mitä tässä taustatietojen osalta ehkä kannattaa huomioida, että verrattuna tämmöiseen muuhun Suomeen, kun meillä on tosiaan tätä aineistoa kerätty muualtakin, niin Kemijärven kohdalla on ehkä huomioitava se, että väestörakenne on ehkä pikkasen iäkkäämpää kuin muualla keskimäärin. Ja sitten se, että haja-asutusalueella asuu Kemijärvellä ehkä enemmän ihmisiä kuin muualla. Tämä verrokki on otettu tähän osittain mukaan senkin vuoksi, koska kohta kun katsotaan näitä tuloksia, niin meillä ei ole pelkästään Kemijärven asukkaiden tuloksia, vaan voidaan verrata teidän tuloksia myöskin siihen, mitä verrokki kunnissa Suomessa muualla tilanne on. Antaa vähän tällaista syvempää katsantokantaa myöskin näihin teidän saamiin tuloksiin. Mutta jos me sitten tosiaan mennään näihin tuloksiin ja attribuuttilistoihin, mitä täällä on niin kysytty, niin tässä on kuitenkin hyvin huomionarvoista, ja kun näitä tulkintoja tehdään, niin se, että tämä kyselyasteikko on ollut 0-10. 10 se paras, 0 se heikoin. Eli tämä ei ole ollut perinteinen kouluarvoasteikko 4-10. Ja tämä on sen takia tärkeää huomioida, että jos siinä kouluasteikolla se arvosana 7 luokitellaan niin sanotusti tyydyttäväksi arvosanaksi, niin täällä voidaan pitää, että 7 ja 8 antaneet arvosanat ovat myöskin hyviä. Ja tosiaan, jos tuossa nyt sitten alkaa ihan tämmöisellä kokonaiskysymyksellä väittämällä siitä, että olen kokonaisuudessaan tyytyväinen asuinkuntaan ja asuinpaikkana, niin tuossa voidaan todeta, että reilu kolmannes, 36% kemijärveläisistä on antanut tästä ihan kiitettävän arvosanan ja sitten hieman yli puolet myöskin hyvän arvosanan, eli ovat tyytyväisiä tähän. Ainoastaan 12% on eri mieltä tämän väittämän kanssa. Ja sitten kun me katsotaan näitä eri osatekijöitä, niin me huomataan, että tämmöiset seikat, kuten turvallisuus nousee hyvin vahvaksi ja loistavaksi tekijäksi, mitä tulee Kemijärveen. 69% antaa tämän osalta kiitettävän arvosanan ja voidaan todeta, että mitä tulee tosiaan turvallisuuteen, niin ei juurikaan kukaan koe, etteikö tilanne olisi Kemijärvellä semmoinen. Muutenkin täällä painottuu tämmöiset seikat kuin, että Kemijärvi on viihtyisä ympäristö asua ja elää ja ihmiset voivat hyvin siellä. Ja katsotaan myöskin, että Kemijärvi on äärettömän hyvä paikka kasvattaa ja lasten ja nuorten ylipäätänsä kasvaa siellä. Ja sitten myöskin semmoinen seikka, että kemijärveläiset kokevat, että teillä on siellä riittävästi tekemistä vapaa-ajalle. Ja semmoinen seikka, mikä myöskin nyt sitten on viimeisen 2 vuoden aikana noussut hyvinkin tärkeäksi tekijäksi ihan vetovoimaisuuden kannalta, niin on se, että miten ihmiset kokevat, että on mahdollisuus tehdä siellä edellytykset tehdä etätöitä. Ainoastaan 20% kemijärveläisestä kokee, että näin ei olisi. Tämähän on omalta osaltaan mahdollisuus myöskin teille, eli voitte ehkä houkutella ihmisiä näiden tällaisten positiivisten seikkojen kautta asumaan sinne. Ja jos ihmisen ei tarvitse enää olla 5 päivänä viikossa työpaikalla fyysisesti, vaan sitä työtä voidaan tehdä etätyönä, niin voidaan todeta, että 80% kemijärveläisistä kokee, että Kemijärvellä etätöihin on hyvät edellytykset. No, jos me sitten katsotaan, että mikä siellä on sitten, sanotaanko nyt sitten vähemmän hyvin, niin tuo, mikä tuossa
alustuksessakin jo joku teistä mainitsi, niin tämä viestintä on nyt sitten semmoinen asia. Eli heikon arvosanan viestinnästä antaa hieman yli puolet. Kiitettävän arvosanan siltä osin se tulee ainoastaan 5% kaupunkilaisista. Ja sitten toinen tämmöinen seikka, mikä myöskin jää pakkasen puolelle noin niin kuin saldona, eli huomattavasti vähempi tyytyväisiä, niin on tämä vetovoima. Eli Kemijärvi, vetovoimainen ja haluttu kunta. Se, että mistä tämä johtuu, tässä näköjään on jonkin verran tämmöistä itseruoskintaa. Me kaikki tiedetään, että teillä oli 10 vuotta sitten reilu, teillä oli hankalia aikoja. Onko tästä jäänyt joku tämmöinen myöskin asukkaiden keskuuteen epäilys siitä omasta oman kaupungin vetovoimaisuudesta? Ja myöskin sitten just se, että jos sitä ei koeta vetovoimaiseksi ja se ikään kuin itseruoskinta tapahtuu, niin sitä tapahtuu myöskin sitten sosiaalisessa mediassa. Eli ihmiset katsovat, että Kemijärvi ei olisi kovin myönteisesti esillä somessa. No, täällä on sitten tämmöinen asia myöskin, että 40% antaa huonoa palautetta terveydenhuollon palveluista ja ylipäätänsä siitä, että saako Kemijärveltä kaikki tarvitsemat palvelut. Eli tässä nämä hyvin lyhykäydyssyydessään nämä tulokset, ne mitkä teidän vetovoimaisiksi ja positiiviksi asioiksi katsotaan, on se turvallisuus, viihtyisä ilmapiiri, hyvinvointi, tämän tyyppiset jutut, mutta tosiaan sitten tämä tämmöinen vetovoimaisuus ja viestintä, niin sieltä tulee negatiivista sitten. Jos me tosiaan verrataan tätä nyt sitten tämmöiseen yleiseen tilanteen Suomessa, täällä on eri puolilta Suomea noin 30 kuntaa kaupunkia, jotka tässä on muodostavat tämän benchmarkkausverrokkiryhmän, niin me huomataan täällä näin, että kokonaistyytyväisyys kutakuinkin Kemijärvellä sama kuin Suomessa keskimäärin, nämä turvallisuus, viihtyisä aspektit myöskin hyvin linjassa muiden kuntien kanssa, mutta sitten ensimmäinen asia, missä tulee pikkasen jo takapakkia, niin on tässä hyvinvoinnissa. Siinä keskimäärin kunnissa kunnat saavat paremman arvion. Mutta sen sijaan kuntalaiset kokevat, että teillä siellä on paremmin riittävästi tekemistä kuin suomalaisissa kunnissa keskimäärin. Ehkä ne suurimmat gapit negatiivisessa mielessä, missä te jäätte muuhun kuntakenttään, niin ne ovat täällä terveydenhuollon palveluissa, nimenomaan sitten tämä some-asia, myönteisesti somessa esillä oleminen, ja vetovoiman osalta myöskin tässä on melko selkeä ero kuin myöskin tuossa viestinnän osalta. Muiden taustamuuttujien kohdalla voidaan todeta, että miehet ovat naisia tyytyväisempiä kuitenkin terveydenhoidon palveluihin sekä myöskin muihin näihin tarvitsemiin palveluihin. Ja myöskin vetovoiman osalta miehet antavat naisia selkeästi paremman arvosanan. Naiset sen sijaan ovat miehiä tyytyväisempiä tähän verotuksen kohtuullisuuteen. Kaiken kaikkiaan voidaan sitten todeta, että ihmiset ikäryhmässä 35-49, niin tässä ryhmässä on kaikista eniten tyytymättömyyttä. Eli semmoinen ikäihmiset ovat sitten toisaalta kaikista tyytyväisempiä Kemijärveen. No, sitten kun yleensä näissä
tutkimustuloksia kun katsotaan, niin heti nousee sellainen seikka, että mitäs meidän nyt sit pitäisi tehdä. Niin tämmöisen priorisoinnin avuksi niin me olemme tehneet tämmöisen kehityskohde nelikenttä portfolion. Ja tässä ideana on se, että tässä X-akselilla ovat nuo äskeiset tulokset. Siellä on se saldo vihreä miinus punainen ja ne tulokset tässä. Mutta näiden tekijöiden yhteismitallisuus ei ole sama, kun ajatellaan, että mikä vaikutus kullakin tekijällä on kokonaistyytyväisyyden kannalta. Tässä tutkimuksessa me olemme tämmöisen regressioanalyysin kautta matemaattisesti laskeneet ulos sen, että mikä tekijä selittää entistä enemmän kokonaistyytyväisyyttä. Ja mitä korkeammalla tässä vertikaalisessa dimensiossa toi täppä tuolla on, niin sen suurempi vaikutus sillä on kokonaistyytyväisyyden kannalta. Näin ollen kaikista eniten kokonaistyytyväisyyttä selittää se, että asuinkunta on viihtyisä ympäristö asua ja elää. Ja nämä alhaalla olevat sitten ovat, niiden suhteellinen vaikutus on huomattavasti pienempi. Sanotaanko, että täällä on tämmöisiä lillukavarsia kokonaistyytyväisyyden kannalta. No nyt sitten, kun me mietitään näitä Kemijärven vahvuuksia, niin nehän löytyvät täällä nyt sitten täällä ylhäällä oikealla. Me ollaan laitettu tuohon tuommoinen kuvitteellinen haastava tavoitetaso, keskiarvo 8. 8 arvo on jo todella hyvä. Me voidaan todeta, että täällä ylhäällä oikealla löytyvät ne Kemijärven selkeät strategiset vahvuudet. Ja se ykkösasia on nimenomaan tämä viihtyisyys. Ja sitten sellaisiksi voidaan nostaa myöskin tämä hyvinvointi. Ja myöskin se, että kaikesta huolimatta ihmisillä on luotto tulevaisuuteensa Kemijärvelle. Mutta kun me aletaan miettimään, että mitkä tekijät ovat sitten tämmöisiä ensisijaisia kehittämiskohteita, niin kyllä tuo numero 4, eli vetovoimaisuus nousee semmoiseksi ensisijaiseksi kehittämiskohteeksi. Ja kaksi seuraavaa voisivat olla sitten toi myönteinen kirjoittelu, esillä oleminen sosiaalisessa mediassa ja myöskin, että tämä viestintä myöskin nousee ehkä sellaiseksi kolmanneksi tekijäksi. Sen sijaan, vaikka tuolla toi terveydenhuoltopalvelut on punaisella, niin sen vaikutus kuitenkin kokonaistyytyväisyyden kannalta ei ole niin suuri kuin näiden muiden tekijöiden, eli voidaan pitää tällaisena hyväksyttävinä heikkouksina näitä alhaalla olevia asioita. Eli tämmöisen tulkinnan tästä tekisin, että nuo kolme seikkaa, vetovoimaisuus, somessa negatiivinen julkisuus ja sitten tuo viestintä, niin siinä olisi teidän priorisointikehityskohteet, mitä kaupungissa on. No, me kysyimme myöskin kemijärveläiseltä, että miten he kokevat, millä tasolla he kokevat elämänsä tällä hetkellä olevan. Ja he, jos parasta mahdollista elämää, niin silloin se on 10 ja sitten pahinta mahdollista elämää. Ja kuten me tässä niin kuin huomataan, niin nämä tulokset on äärimmäisen hyviä. Täällä on näitä 6 taikka sen alle antaneita vaan 8%. Yli kolmannes antaa oman elämästään arvioon, että se on kiitettävä. Ja sitten näitä tämmöisiä hyvän arvosanan antaneita on kuitenkin reilu puolet. Ja tämä ei poikkea kovinkaan paljon siitä, että mitä tässä koko aineistossa, eli verrokkiryhmässä myöskin on. Eli elämä Kemijärvellä nähdään kuitenkin hyväksi. Ja haluttiin sitten avoimilla kysymyksillä myöskin sitten kysyä sitä, että miten Kemijärven tulisi kehittää palvelujaan ja toimintojaan, jotta kunnan asukkaan hyvinvoinnin tunne vahvistuisi. Tässä tämä on esitetty tämmöisellä sekaisella pilvimuodossa, mutta toki teille on toimitettu myöskin tästä selkeät avoimet listaukset, että niitä voidaan siellä sitten tarkemmin katsoa. Mutta se, mikä tästä niin kuin ilmenee, niin ihmiset
toivovat ja odottavat, että kaupunkiin saataisiin työpaikkoja lisää ja sitten myöskin näitä palveluja. Eli nämä on semmoiset asiat, mitkä täältä niin kuin tämmöisenä sanapilvin kautta helposti pystytään näkemään. Työpaikat ja muunkin tyyppiset palvelut, niiden kehittäminen. No, se korona on suomalaisille ollut melkoinen hankala tilanne jo tässä puolentoista vuoden ajan reilu. Me tämän vuoden kyselyissä alettiin myöskin kysymään sitä, että miten kaupunkilaiset kokevat, että siinä omassa asuinkunnassa kokonaisuudessaan ollaan toimittu koronapandemian aikana. Ja tämä osoittaa myöskin sen, että kaupunkilaiset siellä ovat tyytyväisiä siihen, miten tätä hommaa on siellä käsitelty ja toimittu sen kanssa. Ainoastaan 12% katsotaan, että on kriittisiä. Puolet antaa oikein kiitettävän arvosanan ja reilu kolmannes myöskin hyvän. Ja tässä kun tämä pienempi rinkula alla, niin voidaan nähdä, että tässä tältä osin kemijärveläiset ovat tyytyväisempiä kuin keskimäärin Suomessa. No, se viestintä oli sellainen asia, mikä siellä nousi kehityskohteeksi. No, niin mikä on nyt sitten se keino ja miten kemijärveläiset toivovat, että he saisivat sitä tietoa? Ja ehkä osittain sen takia, että se ikärakenne teillä on siellä keskimääräistä vanhempaa, niin tämä näyttää sen, että sanomalehdet, niin ilmaisjakelulehdet kuin tilattavat lehdetkin, niin ne nousevat siellä huomattavasti suuremmampaan merkitykseen kuin Suomessa keskimäärin. Että vaikka toi netti on toki tärkeä, niin kuitenkin printtimediaa ei voida unohtaa myöskin, että ihmiset toivovat sitä kautta saavansa tietoa kaupungin asioista. Sen elinvoiman kannalta kaikenlaiset hankkeet ja tämmöiset investoinnit, joita mahdollisesti toteutetaan, niin kysyttiin ihmisten suhtautumista niihin. No, on ihan totta, että kaikki tämmöiset positiiviset, on ne sitten hyvinvointiin liittyviä erilaisia matkailuun, luontoon, tämmöisiin asioihin, niin pääsääntöisesti kaikki pitävät niitä totta kai hyvinä hankkeina. Kaivoshanke on se, joka jakaa, että 43% vastustaa tai suhtautuu siihen selkeästi kielteisesti, lähes 40% kuitenkin myönteisestikin. Ja jos ja kun mä olen ymmärtänyt oikein, että tämmöinen biojalostamohanke on siellä ajankohtainen ja mietitään ainakin, niin suhtautuminen, kaupunkilaisten suhtautuminen siihen on positiivista. Tämä näyttää sen, että ainoastaan 8% suhtautuu tähän asiaan kielteisesti. Ja verrattuna sitten tosiaan tähän verrokkiryhmään, niin tämä nyt näyttää sen, että monessakin suhteessa kemijärveläiset suhtautuvat paremmin erilaisiin hankkeisiin. Tuolla on muutama pieni sellainen asia, jossa ehkä suhtautuminen on verrokkeja nuivempaa, mutta biojalostamohanke, raideliikenne, myöskin kuntakeskustan kehittämishankkeen, niin siellä on selkeästi positiivisempaa tämä suhtautuminen, niin myöskin tuohon kaivosasiaan. No, se kuntatalous, sehän on aina ikuinen keskustelun aihe, ja se, että mitenkä nyt sitten rahaa saataisiin erilaisiin hyviin asioihin. Ja laitettiin sinne tosiaan kysymys, että jos Kemijärven pitää korottaa veroja, niin kannatatteko tuolloin ennemmin sitä, että nostetaan kiinteistöveroja vai
tuloveroja, vaikka sitten millä tavalla suhtaudutaan näihin. Ja 18% kemijärveläisestä vastaa, että kiinteistöverojen korotus olisi se keino. Tuloverojen puolesta liputtaa ainoastaan niiden puolesta 4%. 60% katsoo, että kannattaa näiden molempien korotusta. 10% on sitä mieltä, että veroja ei saa korottaa ollenkaan. Eli aika selkeä mandaatti kyllä sit siihen, että jos ja kun niitä joudutaan korottamaan, niin jaetaan se sitten sekä tuloverojen että kiinteistöverojen kesken. Muuttovoitto taikka se, että muutetaan pois, se on kanssa tärkeä keskustelun aihe. Mikä on tärkein asia, joka saa ihmisen pysymään Kemijärvellä, niin taas tällaisella sanapilvellä tässä tätä koetettu havainnollistaa. Meillä on toki toimitettu tästäkin tarkemmat seikat, listaukset avoimista, mutta sellaiset asiat, 39 kertaa mainittu luonto, 14 kertaa työ, ympäristö, työpaikka, ja sitten myöskin tämmöinen asia, että rauhallisuus, rauhallinen paikkakunta, se myöskin nousee siellä selkeäksi asiaksi. Jos me tämä vielä käydään tämmöinen, niputetaan nämä tulokset vielä kerran yhteenvedoksi, niin kokonaistyytyväisyys omaan kuntaan on hyvä. Reilu kolmasosa kokee, että se on kiitettävän arvoinen, ja reilu puolet myöskin antaa hyvän arvosanan. Ainoastaan 12% suhtautuu kriittisesti tähän väittämään. Ne parhaat tulokset tulevat turvallisuudesta, se, että te olette viihtyisä ympäristö teillä siellä ja ihmiset voivat hyvin, hyvä paikka lasten ja nuorten kasvaa ja että teillä on riittävästi siellä tekemistä vapaa-ajalle. Viestintä, vetovoima, ne jotka jo äsken puhuttiin, tämä somejuttu, nämä on niitä suurimpia kritiikin aiheita siellä. Poismuuttoaikeita kysyttiin. Tässä 37% pohtii muuttoa pois, mutta ainoastaan 6% on ikään kuin lyönyt sen jo päätöksen ikään kuin lukkoon. Täällä on tällaisia mittareita myöskin sitten, että mitenkä tämmöinen niin sanottu NPS-suositteluhalukkuus, reilu kolmasosa voidaan kategorisoida tämmöiseksi suosittelijoiksi, vajaa kolmasosa kriitikoita, passiivisen tyytyväisiä se reilu kolmas. Ja kun sitä viestintää ja informointia mietitte, niin ei kannata tukeutua pelkkään someen tai pelkkään internettiin, digitaalisiin välineisiin, vaan kyllä johtuen ehkä siitä teidän ikärakenteesta, niin myöskin printtimedia on tärkeä. Eli tässä nopeasti tämmöisessä oli tarkoitus, että 25 minuutissa käymme nämä tulokset läpi, jonka jälkeen meillä on mahdollisuus vielä keskustella. Kiitos. Kari-Pekka, kiitos. Ja mutta vielä sulta niin kuin tarkentavana, että kerro vähän, ja nyt jos otetaan tämmöinen, minkälainen on tämä sosioekonominen tausta siellä, ja sitten miten arvioisit sitten niin kuin tämän vertaavuutta kertomaan siitä, ovatko kemijärveläiset sinun mielestä tätä mieltä, osoittaako tämä tutkimus, että kemijärveläiset ovat tätä mieltä noin ylipäätään? Minun mielestä osoittaa se 200 vastaajaa on kuitenkin jo iso joukko, eli hyvinkin
Mä uskaltaisin melkein sanoa, että siinä vaiheessa, kun meillä on 50 haastattelua tehty, niin tulokset ovat jo melkein siinä. Sen jälkeen ne elävät ainoastaan prosenttiyksikkö pari. Se on uskomatonta, mutta näin se on. Hyvinkin pienellä määrällä jo saadaan tämmöinen. Ne tulokset alkavat niin sanotusti kylläntyä jo. Ja kyllä tämä 200 on semmoinen määrä, että voi niin kuin sanoa jo, että pulinat pois. Niin kuin entinen poliitikko joskus sanoi 80-luvulla. No sitten minä antaisin nyt tässä kuulijoille mahdollisuuden esittää nyt tarkentavia kysymyksiä, ennen kuin lähdemme sitten vähän kierrokselle, niin onko jollakulla jotain semmoista, mitä voitaisiin sitten Töyrylältä kysyä? Oliko Juhanilla? On mulla sen verran, että kun tuo korostui tuossa tutkimuksessa, tuo somen merkitys tuossa viestinnässä ja tiedottamisessa, itse koen sen niin kuin tärkeänä viestinnän kehittämisen, niin se kuitenkin tuolla janalla, missä kuvattiin tyytyväisyyttä, niin se some oli hyvin pieni. Että miten näet sen, miten tuota somekäyttäytymistä nyt sitten pitäisi kehittää? Että onko se nyt tuo somen korostuminen vain sitä, että ne harvat, jotka siellä ovat, niin eivät jaksa kertoa Kemijärvestä kovin hyvää? Sehän se somen, en mä tiedä onko se ongelma, mutta fakta on se, että kun sosiaalisessa mediassa kaikki pystyvät osallistumaan siihen ja niin kuin nyt nähdään kaikissa, että ei tarvitse katsoa, kun jotain tulee joku mielenkiintoinen asia iltapäivälehdistöön, niin kyllä siellä vaan sitten heti aletaan kommentoimaan niitä ja yleensä se on aika negatiivissävytteistä se, että kun oikein päästään vauhtiin. Että nyt mä en ihan tarkkaan tiedä, onko teillä ollut jotain sellaisia mielenkiintoisia aiheita, ikään kuin topikkeja, joista nyt sitten ollaan riahannuttu viime aikoina paljon ottamaan kantaa. Some on niin helppo antaa sitä negatiivista palautetta, kun sitä ei tarvitse tehdä kasvotusta ja sen voi ikään kuin tehdä anonyymisti. Juhani, ole hyvä. Meillä ei varsinaisesti ole isoja asioita käsitelty tuolla somessa, mutta ei se nyt iso ripsaus tarvitse olla, kun siihen tartutaan. Joo, kyllä. Mä olin tässä viikko pari sitten Hämeenlinnan kaupungissa tekemässä tällaista vastaavanlaista esitystä, niin siellä siellähän paikallinen maakunnan lehti Hämeen Sanomat oli nostanut tämmöisen paljastuksen, ja niin kyllähän se heti sitten näkyi sielläkin, eli se ryöpsähti semmoinen somekeskustelu siellä, ja siellä näkyi ihan samalla tavalla tämä negatiivissävytteisyys sitten. Jos sitten tuosta vielä omalta osaltani, ennen kuin päästään sitten kaupunginjohtajan tuossa liikkeelle, niin kun meillähän on tärkeitä tietysti nuo nuoret ja nouseva niin kuin polvi, miten sä arvioisit sitten, miten siinä näkyy se, että kuinka erilaisia ovat, sanotaanko nuoret 17-35-vuotiaat ajatuksissaan kontra sitten 50-70-vuotiaat? Joo, yleensä on, kun tuossa verrokkiryhmässäkin meillä on aika paljon maalaiskuntia ja tämmöisiä niin kuin ei isoja kaupunkeja, niin yleensä on näin, että ne nuoret ovat useimmiten kriittisempiä. Tässä teidän tapauksessa kaikista kriittisin ikäryhmä on 35-50-vuotiaat. Nyt mä oon pikkasen varovainen sen suhteen, että miten ihan ne nuoret, koska meillä johtuen osittain teidän tästä ikärakenteesta plus siitä, että nuoria on tämmöisiin haastatteluun, se on se kaikista haasteellisin kohderyhmä saada vastaamaan, mutta en sen takia uskalla ihan tarkkaan sanoa niiden ihan kaikista nuorempien mielipiteitä. Ne, jotka vastasivat, niin eivät olleet kaikista kriittisiä, vaan mä nimenomaan nostasin tämän 35-vähän nafti alle 50-pisten ikäryhmä, joka oli kaikista kriittisin Kemijärveä kohtaan. Se oli minulle yllätys siinä mielessä, että yleensä ne nuoremmat ovat kriittisempiä, kun me puhutaan maaseututyyppisistä kunnista ja sitten yleensä nuoret viihtyvät sitten ehkä tämmöisistä, jos ajatellaan Lappia, niin Rovaniemi, Pohjois-Suomessa Oulu ja näin.
Ja seuraavana sitten Atte ja sen jälkeen Juhani. Joo, kiitos Kari-Pekka. Kun näitä tutkimuksia on tehnyt, minulla on sellainen vanha muistikuva, että yleensä aina kun tiedottamisesta puhutaan, niin se vastaus tai ne arvosanat on aina huonoja, eli ollaan niin kuin aika tyytymättömiä yleensä siihen tiedottamiseen, melkein niin kuin tutkimuksessa kuin tutkimuksessa. Pitääkö tämä niin kuin paikkansa? Ja sitten toinen kysymys, onko sulla hyvää esimerkkiä siitä, joka oli jostakin kaupungista, joka toimisi erinomaisesti tässä, jotta me voitaisiin vähän vakoilla, miten ne oikein tekee sen paremmin kuin me? Joo, sä olet ihan oikeassa siitä, että viestintää on varmasti aihealue, joka ei koskaan saa kovin hyviä arvosanoja, eikä varmasti koskaan tule nousemaan tuonne kärkikolmikkoon. Se varmasti on näin, mutta nyt mulla on semmoinen näppituntuma, että se on aina kaikkialla kehityskohde, mutta ehkä hieman korostuu vielä täällä näin. Mutta tässä on minun mielestä hyvä alku jo siinä, että nyt tämäkin on jo viestitte sinne kaupunkilaisille, että heitä kuunnellaan ja otetaan huomioon heidän mielipiteitään. Kun tämmöisistäkin asioista viestii, niin se on oikein hyvä alku jo sille, että miksi nämä tulokset eivät voisi niin kuin jatkossa parantua. Se, että pystynkö mä heittämään jotain kaupunkia tai mitään tahoa, niin oikeastaan en, koska kyllä se tuppaa olemaan kehityskohde melkein joka puolella. No mulla on heittää tuohon, naapurikunta Salla hoitaa asiaa oikein hyvin. Mutta se, mitä aion kysyä sinulta tai todeta oikeastaan, että tuo 35-50-vuotiaat, jotka nyt esiintyy tämän tutkimuksen mukaan kriittisenä ryhmänä, niin se on oikeastaan aika ymmärrettävää, koska kaupungin huoltosuhde on sellainen, että tämä tyytyväinen porukka, on, eli ikääntyneet ihmiset ovat se suuri ryhmä, samaten sitten ne, jotka eivät sitä mielipiteettään ole kovin ilmaisseet, taikka ovat olleet tähän viihtyisyyteen, on nämä nuoret. Ja sitten nämä, jotka tämän kaiken lystin maksaa, eli tämä työssäkäyvä porukka, 35-50-vuotiaat, he varmaan odottaa kaupungilta vähän enemmän kuin saavat. Kyllä, hyvä näkökanta. No niin, kiitoksia. Jäin miettimään tätä samaa asiaa, mitä hallituksen puheenjohtaja nosti esille, että 35-49-vuotiaiden joukossa on tätä kriittisyyttä enimmin esiintynyt. Niin jos ajatellaan nyt menneiden vuosien muutoksia, mitkä on nimenomaan kohdentuneet tämän ikäryhmän elämän piiriin, niin varmasti niissä on ehkä jotakin sellaista, joka johtaa sitten tähän kritiikkiin. Eli meillä on ollut välttämättömyys uudistaa kouluverkkoa. Meillä on ollut välttämättömyys muuttaa terveydenhuollon, sairaala- ja sosiaalihuollon palveluita, kehittää ja myös niin kuin kiinnittää huomiota sitten näihin harrastusasioihin ja mahdollisuuksia niissäkin vähän sitten katsoa. Ja kaikki tämä vain sen takia, että kaupungin talous on ollut hyvinkin haasteellisessa tilanteessa ja toisaalta sen takia, että meidän väestökehitys on ollut sen suuntainen ja työpaikkakehitys, niin näitä ratkaisuja on ollut välttämätöntä toteuttaa, ne on mukavia ja kyllä se silloin aivan oikein se paine varmaan kohdentuu sitten aika lailla tähän työtä tekevään ikäryhmään ja he ovat siinä muutoksessa olleet mukana ja ymmärrettävää on kritiikki silloin, että mutta nyt täytyy vaan sitten mennä eteenpäin. Riitta, ole hyvä. Kiitoksia. Sen verran voisin niin kuin nostaa keskustelun, että nyt kun tässä oli näitä kehittämiskohteita ja oli tämä viestintä, sitten se somemyönteisyys ja vetovoima ja sitten lisäksi oli mainittu nämä terveydenhuollon palvelut ja sitten oli jollain tavalla mainittu, että kaikkia tarvitsevia palveluita ei ole mahdollista sitten saada meidän kaupunkilaiset.
Ja näissä tilaisuuksissahan meillä olisi hyvä saada sitten kaupunkilaisilta vinkkejä, että miten he haluaisivat, että näitä asioita kehitetään. Ja toki muitakin asioita, ihan arjen pieniä asioita, liikuntamahdollisuuksista, kirjastopalveluihin ja kaikkiin muihinkin, mitkä meidän kaupunkilaisia koskettaa. Mutta sitten voisin kysyä oikeastaan Kari-Pekalta, että kun me nyt näihin sitten tietysti niin kuin puututaan ja aletaan keskustelemaan, että miten me näitä asioita voidaan kehittää, jotta Kemijärven kaupunki viestisi paremmin, olisi somessa myönteisempiä ja vetovoimaisempi muun muassa, niin tämä tutkimus varmaan olisi hyvä sitten uusia jossain vaiheessa, jotta tiedetään, että ollaanko onnistuttu. Niin mikä Kari-Pekalla olisi niin kuin ajatus, että milloin tämmöinen tutkimus voisi sitten uudelleen toteuttaa? Joo, mä itse näkisin, että vuosi voi olla vähän ehkä liian lyhyt aikajänne siihen, että useimmiten 2 vuotta voisi olla semmoinen hyvä, jolloin tätä voitaisiin niin kuin miettiä toistettavaan. Se voisi olla siinäkin mielessä hyvä, että nyt valittu valtuusto, niin siinä olisi ikään kuin sellainen puoliväli riihi myöskin siinä sitten, ikään kuin välitilinpäätös siinä. Jotkut kunnat kyllä teettää vuosittain, mutta se saattaa olla kyllä välillä vähän liiankin tiivis aika. No, minä haluaisin, Kari-Pekka, sinulta kysyä sitä, että kun tuo verotus nyt nousi niin kovasti myönteiseksi tässä, niin osaatko sitä niin kuin avata sillä tavalla, että johtuuko se siitä, että täällä on hyvinvoivia eläkeläisiä, tehtaan entisiä työntekijöitä, joilla on hyvä eläke ja entisiä virkamiehiä, vai mistä se sitten johtuu? Joo, taikka sitten ihmiset tiedostavat sen, että se on melkein niin kuin edellytys ja pakko, että sitä veroja täytyy maksaa. Jos ja kun ovat ihmiset tietoisia siitä äsken kuullusta, että on ollut niitä haastavia aikoja. Ja niin kuin siinä nähtiin, että kun kysyttiin, että mistä sitä sitten niin kuin pitäisi niin kuin rahoittaa, niin siellä kyllä hyvin harva oli sellainen, joka koki, että tätä veroja ei saisi nostaa. Että ikään kuin ihmiset tiedostavat sen verotuksen tärkeyden ja ovat valmiit maksamaan niitä. Ehkä jopa enempi kuin jossain etelämpänä Suomessa. Mutta tuokin kyllä joo, että ikäihmiset eläkkeellä, joilla on paperiteollisuudesta hyvä eläke ja veronmaksukykyä, niin ehkä sekin pitää paikkansa. No, tähän oikeastaan jatko. Kysymys, eli poikkesiko Kemijärven tulos tästä veromyönteisyydestä, niistä materiaaleista ja niistä tutkimuksista, mistä sinulla on kokemus? Teillähän on tosi laaja ja pitkä kokemus. Olette tehneet tätä vastaavaa tutkimusta kunnille pitkän aikaa. Niin poikkesiko tämä vai oliko se samansuuntainen? Kyllä se minun mielestä tuolla tuo verotus on niin kuin, sitä kritisoidaan ehkä enempi noin niin kuin muualla, eli täällä ainoastaan 25% katsoo, etteikö se olisi kohtuullisella tasolla. Tuommoinen näppituntuma voisi olla, että se on 40% muualla. Vastaava luku. Miten sitten, Kari-Pekka, sitä arvioisit, että tuo nimenomaan printtimedia ja tämmöinen perinteinen konservatiivinen media, jos tällä tavalla mediakenttä ajatellaan, on täällä sitten niin tavallista merkittävämpi, ja miten vertaisit sitä sitten suuriin asutuskeskuksiin, muuttuuko se sitten, kun mennään isoihin kaupunkeihin, niin tämän merkitys, eli muuttuuko siellä sitten some ja somekäyttäytyminen? Joo. Mä luulen, että siinä on sekä että, eli se, että teillä on tässä painottuu eläkeikäisiä ihmisiä suhteessa enemmän tutkimuksessa, heille tämä digi on vieraampi, ja haluavat lukea sitä printtimediasta. Ja ehkä sitten kyllä sekin voi olla totta, että suuremmissa kaupungeissa se voi olla vielä myöskin korostua se digitaalinen. Tuossa, jos teillä on vielä nähtävillä tuo, että täällä on tämä väittämä, että
asuinkuntani on myönteisesti esillä sosiaalisessa mediassa, niin 200 ihmisestä 24 on jättänyt kokonaan vastaamatta, koska eivät todennäköisesti seuraa digitaalista ja sosiaalista mediaa, johtuen ehkä siitä, että ikäihmisiä on täällä ollut vastaajina suhteellisesti enempi. Niin, tuossa varmaan nyt sitten sinun täytyy tarkentaa se, että onko kaiken aikaa kysymys Kemijärven kaupungin viestinnästä ja sen onkimisesta tuolta sosiaalimediasta, että Kemijärven kaupunkihan viestii printtimedian kautta ja sitten osittain tuolta omien sivujensa kautta. Kyllä, ja varmasti molemmat viestintäkanavat tulevat olemaan tärkeitä jatkossakin. Sosiaalisessa mediassa Kemijärvi myönteisesti esillä, niin sehän on myöskin ne kaupunkilaiset, jotka siihen osallistuvat siihen keskusteluun ja ehkä tuovat nimenomaan sitä negatiivista sinne sitten, että sehän ei tule teidän toimesta. No miten sitten, Kari-Pekka, tuossa nuo hankkeet ja tuo elinkeinojen kehittäminen, nousiko sieltä sinun mielestä sillä tavalla poikkeavaa muihin niin kuin niihin kuntiin ja kaupunkeihin, joita olet sitten niin kuin arvio tai tämän tutkimuksen kautta selvittänyt? No kyllä siinä mielessä, että kemijärveläiset suhtautuvat huomattavasti positiivisemmin, suhtautuisivat esimerkiksi kaivoshankkeeseen. Ja täällä on myöskin niin kuin nähdään, niin monet sellaiset asiat, joissa teillä suhtautuminen on positiivisempaa. Soiden ennallistamishankkeet on yksi hyvä sellainen, raideliikenne, tämmöiset infra. Ja ennen kaikkea myöskin tuo biojalostamohanke, niin siinä on hurjan paljon myönteisempi kemijärveläisten suhtautuminen kuin mitä muualla Suomessa on. Ja uudet maantiehankkeet myöskin, ei pelkästään raideliikenne, vaan myöskin tämmöinen kumipyörä maantiehankkeet. Eli kyllä täällä niin kuin suhtaudutaan erilaisiin, erityyppisiin hankkeisiin hyvin positiivisesti ja paremmin ehkä kuin muualla. Kunnan ilmastopäästöjen vähentämiseen pyrkivä hanke, sen sijaan sitä ei toivota ollenkaan niin usein kuin ehkä kunnissa keskimäärin. Joo, tuo Kemijärvihan on kokenut tässä, Anita Ruokamo jo mainitsi sen, erilaisia vaiheita historiansa aikana, ja yksi merkittävä on se, että ihan viimeisten vuosien aikana yli 2000 työpaikkaa lähtenyt paikkakunnalta pois, niin on aivan luonnollista, että ihmiset kiinnittää huomiota siihen, että tuo kehittäminen pitäisi olla paljon ripeämpää kuin se tällä hetkellä on. Ja kun tuo muotisana vetovoima, se pitäisi saada sille tasolle, että Kemijärvelle syntyisi työpaikkoja. Ja sen takia nämä infrajutut nousee täällä aina niin kuin korkealle tuossa suunnittelussa ja ihmisten mielipiteissä. Ja tuota, teollisten työpaikkojen tai yleensä sellaisten työpaikkojen tai yritysten synnyttäminen, jossa syntyy paljon työpaikkoja, niitä varmaan kaivataan. Ja sitä ei näin tämän tyyppisessä tutkimuksessa, se ei nouse oikein esille, että minkä tyyppisiä asioita, miten sitä vetovoimaa pitäisi rakentaa, mutta että kyllä Kemijärven kaupungille tällä hetkellä riittää se, että ihmiset on sitä mieltä, että työpaikkoja, itse asiassa työpaikkoja tuossa kaivattiin ja sitten työtä. Minä en tiedä, mikä ero niillä on työllä ja työpaikoilla, mutta että niitä tuolla ihan selkeästi kaivattiin. Kyllä, kyllä. Tuoreessa muistissa just nämä, että siellä meni monelta ihmiseltä usko tulevaisuuteen, kun sellunkeitto loppui. No niin, Kari-Pekka, jos sinulla ei ole muita asioita meiltä kysyttävänä, niin tuota, sinun osalta niin kiitän. Ja nyt sitten pureudumme sitten niihin ajatuksiin, mitä tämä taloustutkimuksen niin kuin tutkimus esitti, ja jokainen paikalla olijoista nyt saa kemijärveläisillä ja katselijoilla, joita on muuten vajaa 100 tälläkin hetkellä, niin saa esittää oman ajatuksensa, mitä tämä tutkimus esitti, jos Kari-Pekka sitten vaikka kuuntelee, että mitä sitten, ja Meiju saa aloittaa sieltä sitten, niin lähdetään toisinpäin liikkeelle, ja meillähän on 6 asti aikaa tarkoitus tätä taloustutkimuksen osioa käydä läpi. Meiju, ole hyvä. Kiitoksia. Lähinnä nyt tulee mieleen se, että tämähän oli tietyllä tavalla positiivinen tulos,
Eli oli kiva lukea sitä, mutta sieltä löytyi myös niitä kohtia, mitä tietenkin pitää parantaa. Ja liittyen tähän minun työhön, eli Kemijärven kehitys Oy:hyn, niin katsoin noita hankeasioita, niin siellä suhtauduttiin erittäin positiivisesti siihen, että me saataisiin yritysten ja oppilaitosten yhteistyötä lisättyä ja myöskin sitten yritysten kilpailukykyyn kiinnitettiin huomioon. Ja nämähän on niitä asioita, mitä meillä tietysti kehitetään tuolla Kemijärven kehityksessä. Tuliko tässä esille mitään muita sen tyyppisiä, mitkä liittyisi tähän niin kuin yritysten toimintaan? Kysymyksiä ei kovasti paljon ollut yrityksiin liittyen ja yrittäjiin liittyen. Kari-Pekalle esitän. Joo, tässä tutkimuksessa ei ollut sen kummallisemmin täsmennetty, että siellä oli kuitenkin sitten se avoimet kysymykset ja ehkä siellä joku sitten saattanut ottaa sitä spontaanisti esiin, mutta me ei heitetty täkyä niin kuin yritys suoranaisesti. Joo, kiitoksia. Näistähän tehdään sitten erillisiäkin tutkimuksia, että liittyen yrittäjien tyytyväisyyteen. Kyllä, että meillä on tämmöinen sisartutkimus nimenomaan, jossa vastaavalla konseptilla haastattelemme yrityksiä ja mitkä he odottavat ja kaipaavat ja näkevät sen vuorovaikutuksen ja toiveet kunnan, kaupungin suhteen. Kiitoksia. Kysyinkin tuossa taloudesta ja oikeastaan vielä edelleenkin vähän pysyn tuossa taloudessa, että tuossa valtuuston puheenjohtaja jo kysyikin sitä, että kun aika myönteisesti suhtauduttiin näihin hankkeisiin, niin minkälaisia asioita siellä tuli avoimissa vastauksissa esille, kun vastaajathan sai sitten vastata vielä niin kuin näiden vakiokysymysten lisäksi avoimesti tietyllä tavalla, että mitä asioita he pitävät tärkeänä ja mitä he toivoisivat kaupungin kehittävän tai muuttavan toiminnassaan. Niin voitko siitä lyhyesti antaa esimerkki? Joo, sitä oli siinä hyvin sekaisin siinä sanapilvessä niin kuin vähän koitettu tuoda esiin, niin mitä toivotaan, niin se oli nimenomaan sitä työpaikkojen saamista, nimenomaan sitä elinvoimaa sitä kautta toivottiin ja niitä palveluja sitten, eli jos ajatellaan ihan tällaisia kaupallisiakin palveluja, niin varmasti moni kokee, että joudutaan käymään sitten Rovaniemellä ja muualla tekemässä isompia hankintoja, että toivotaan sitä erityyppisiä palveluja ja sitten nimenomaan yrityksiä, jotka loisivat niitä työpaikkoja. Joo, ehkä semmoinen toteamus vaan Kari-Pekalle, että tämä tutkimus selkeästi tukee sitä ajatusta ja näkemystä, mikä niin kuin elinvoimasta tai vetovoimasta on. Eli tärkeintä on se oma työpaikka, toiseksi tärkein on se puolison työpaikka, ja vasta kolmantena tulee sitten lasten harrastemahdollisuudet silloin, kun perhe miettii vaikka muuttoa niin kuin paikkakunnalle. Ja tämä minusta tukee niin kuin hyvin sitä näkemystä. Tämä Kemijärven kaupunki on seutukaupunkiverkostossa mukana, jossa on 55 kaupunkia ympäri Suomea, ja me tehtiin siellä tämmöinen vastaavan tyyppinen tutkimus, ja nämä tulokset on käytännössä niin kuin ihan samanlaisia. Että sillä tavalla kertoo vaan meille sen, että jos me halutaan sitä vetovoimaa, niin meidän pitää paikkakunnalle saada lisää työpaikkoja, sekä naisvaltaisia että miesvaltaisia työpaikkoja, niin sillä tämä kurssi niin kuin kääntyy. Kyllä. Joo, sen verran voisin minäkin kanssa lisätä oikeastaan noihin työpaikkoihin, että kyllähän ne työpaikat on se, mikä saa ihmisiä muuttamaan tänne meidän kaupunkiin, ja itsekin olen esimerkki siitä, että työpaikan perässä olen muuttanut Kemijärvelle sitten paluumuuttajana. Ja tosi paljon on myös tuttuja, jotka ovat näin sitten vuosien aikana tehneet, mutta paljon enemmän tarvitaan. Mutta itse tuloksesta, niin siis itsekin olin aika yllättynyt, että suht hyvä tulos tässä tutkimuksessa, ja minusta tämä tutkimus on silleen tosi selkeä ja simppeli, eli siellä oli ne top 5 tämmöistä niin kuin hyvää parasta tulosta ja top 5 kriittistä tulosta,
Ja näihinhän meidän sitten täytyy tietenkin niin kuin pureutua luottamushenkilöiden, valtuutettujen, että miten näitä sitten aletaan kehittämään. Toki ne 5 parastakin, niin niistäkin pitää huolta, että ne pysyvät 5 parhaana tuloksena, eli niitäkään ei voi jättää huomioimatta. Ja sitten hankkeista, myönteisestä suhtautumisesta hankkeisiin, niin siinä oli ensimmäisenä tämä kuntalaisten hyvinvointiin liittyvä hanke, niin en usko, että kovin moni suhtautuisi siihen kielteisesti, että sinänsä niin kuin hyvä tulos oletettavastikin, mutta sitten hankkeiden viestintään myös täytyy tietysti kiinnittää huomiota aina, jotta sitten kaupunkilaisetkin tietää, että mitä hankkeita on menossa ja miten niihin voi osallistua ja mitä lisäarvoa niistä sitten on heille ja koko kaupungille. Kyllä. Itse asiassa Kemijärven kannattaa nyt olla ylpeä tästä tutkimuksen tuloksesta. Tämä luo kyllä ihan hyvän pohjan ruveta kehittämään Kemijärveä. Ja se, että tuo vetovoima, jos sitä nyt jollakin tavalla yrittäisi selittää, niin sehän kyllä tarkoittaa sitä, että Kemijärven pitää olla kilpailukykyinen siinä mielessä, kun Meiju tuossa äsken sitä kertoi. Ja jotta Kemijärvi voisi olla kilpailukykyinen, niin sillä täytyy olla sijoittuville yrityksille ja perustettaville yrityksille asiakaspohjaa. Ja sen lisäksi vielä sellaista työvoimaa, joka houkuttaa tulemaan. Se on yksi kilpailukyky. Kemijärven ei pidä koskaan menettää toisen asteen koulutusta täältä. Sitten tuo palvelut syntyy oikeastaan sen mukaan, kun väestöpohja kasvaa. Ja jos väestöpohja koko ajan pienenee, niin kyllä ne vaan, se on kylmä totuus, että markkinoilta lähtee palvelua paljon. Se, että korostuu tuo työpaikat ja työ, niin sehän nyt ei sitten tässä uudessa tilanteessa hirveästi lohduta, koska Kemijärveltä tulee pakenemaan työpaikkoja tämän aluemuutoksen yhteydessä. Ja tulevaisuudessa, niin kun tuo ihmiset ovat olleet kovin tyytyväisiä tuohon verotukseen, niin täytyy kuitenkin varautua siihen, että veropohja pienenee ja meidän pitää avoimesti pystyä keskustelemaan tuon tutkimuksen niitäkin kohtia, joissa kohdataan jollakin tavalla avoin keskustelu kaivosteollisuudesta ja tuulivoimasta. Kiitoksia. Tässä on tullut hyviä kannanottoja jo aika paljon, en käy niitä toistamaan, mutta sellainen niin kuin kokonaisuus kuva tästä jää, että niin kuin Juhani toi esille, että on tämän tuloksen perusteella on hyvä tehdä kehittämistyötä eteenpäin. Ja kiitos siitä, että meillä on tämä luonto ja me olemme turvallisessa ympäristössä ja meidän sijainti on erinomainen tämmöisenä seutukeskuksena ja saavutettavuuskin kohtuullinen ja sitä voidaan vielä parantaa. Esimerkiksi niin, että saadaan niitä laajakaistayhteyksiä kiinteitä, jotka edistävät sitten sitä digitalisaatiota ja jotka edistävät niiden yritysten vapaata sijoittumista paikasta riippumattomasti esimerkiksi Kemijärvelle. On paljon elinkeinoaloja ja yritysaloja, jotka voivat toimia verkkojen ja etäyhteyksien varassa globaalisti ja sijaita siitä huolimatta Kemijärvellä turvallisessa ympäristössä perheet ja lapset kasvaa keskellä luontoa. Että ehkä tämän digitalisaation, niin joskus jopa manattu sana kuin se onkin, sen niin kuin muistaminen tässä potentiaalina meidän tässä hienossa kaupungissa ja kaupunkiympäristössä, niin kehittämispotentiaalina elinkeinoille ja elinvoimalle työlle ja niille työpaikoille, joita kaivattiin, niin näkisin, että siinä voisi olla niitä askeleita kyllä, ja meillähän on asuntoja ja tilaa, mihin tulla. Kiitoksia. Jos nyt sitten kokoan vielä tämän kokonaisuuden, niin minunkin näkemykseni mukaan niin kuin tämä oli yllättävän positiivinen tämä tutkimustulos, ja kun tätä lähdettiin tällaista Kemijärvi kuulee -ideaa kehittelemään, niin tietämättä me pohdimme juuri sitä tärkeänä, että tietämättä tutkimuksen niin kuin lopullista niin kuin totuutta, eli että meillä tämä viestintä ontuu,
Meillä oli ehkä semmoinen näkemys, että se olisi enemmän tuolla Facebook- ja internet-tasolla, mutta että se toki niin kuin ontuu monelta osin ja siihen meidän pitää panostaa ja siihen me toki panostammekin jatkossa. Ja meillä on tarkoitus jatkaa sitten kansalaisten kuulemisia niin, että olemme valjastaneet sitten valtuuston ensimmäisen toisen varapuheenjohtajan valmistelemaan virkamiesten kanssa, lähinnä yhden virkamiehen kanssa tällaisia kansalaisten kuulemisia niin, että kuunnellaan heitä muutoinkin kuin vaalien alla makkarapaikoissa. Että siinä mielessä tämä niin kuin vahvisti sitä näkemystä, mutta niin kuin tuossa Anita totesi, tuo mahdollistaa se, että etätyötä pystyy Kemijärveltäkin tekemään. Se tarkoittaa sitä, että meidän pitää panostaa nimenomaan viestintäyhteyksiin, sitten ratayhteyksiin niin, että täältä on riittävän hyvät tietoliikenneyhteydet, että me voimme täällä sitten tehdä sitä etätyötä. Parasta tässä minun mielestäni on myös se, että kemijärveläiset on loppujen lopuksi tyytyväisiä itseensä. Ja se, että meille on niin kuin monelle tullut semmoinen surullinen mieli, kun me katsomme tuota Kemijärven puskaradioa ja siellä olevia kommentteja, ja kun sitten kuitenkin niistä tekee lopullisen analyysin, niin ne ovat tiettyjen samojen henkilöiden kirjoituksia. Se on erityisen huomioitavaa, ja sitten he ovat entisiä kemijärveläisiä tai muualta Kemijärvellä olevia, ja onpa siellä sitten feikkitapauksiakin. Mutta varmaan se on tämän ajan ilmiö, eli tämmöinen internetkeskustelun niin kuin vaikutus ilmapiiriin. Ja enpä näe hyvänä, että me palkattaisiin semmoista puskaradiokeskustelijaa, joka lähtisi sieltä meidän puolesta keskustelemaan, vaan mä oon aina esittänyt näin ja esitän tässäkin tämän tutkimuksen pohjalta niille kemijärviläisille ja entisille kemijärviläisille, että jos te näette, että omaan pesään kakkaaminen on niin mahdottoman mielenkiintoista ja mukavaa, niin se on teidän mielipiteenne sitten koko elämästänne, koska kyllä Kemijärvellä, minä olen tänne muuttanut huhtikuussa, palannut takaisin ja olen sitä mieltä, että tämä tutkimus vahvistaa minunkin omaa niin kuin uskomusta, että tämä on hieno paikka, täällä on hyvät asumisolosuhteet, tässä on kompaktisti kaikki lähellä, meillä on kulttuuritalo lähellä, uimahalli lähellä, liikuntahalli lähellä. Meillä on paljon semmoista, mikä muutettuani eri puolille Suomea, niin olen havainnut, että monilla paikkakunnilla ei näin hyviä palveluita sittenkään ole. Että tämmöinen. Kiitoksia sinulle tästä tutkimuksesta, ja Juhanilla oli vielä tähän pieni kommentti, ennen kuin siirrymme sitten grillaamaan toinen toisiamme. Kiva, kiitos. Niin, kiitoksia hallituksenkin puolesta tutkimuksen tekijälle, ja sitten se, että tutkimus kuitenkin tukee minun mielestä oikein hyvin sitä, että Kemijärven kaupunki on laatinut jokin aika sitten kaupunkistrategian ja elinvoimaohjelman, ja molemmat sisällöltään myötäilevät tietyllä tavalla tätä tutkimustuloksia. Ja varmaan toteutettuna auttaa paljon asiassa. Joten ei muuta kuin kiitoksia, ja siirrytään sitten keskustelemaan. Kiitos. Tänne. Hei. Hei. Niin, rakkaat kemijärveläiset, nyt aloitamme sitten niiden teidän lähettämien kysymysten osoittamista tänne päättäjille, eli poliitikoille ja virkamiehille, ja heti, että lähdetään kovalla kärjellä liikkeelle, ja olen vähän valmistanut kaupunginjohtajaa siitä, että saattaa tulla inhottava kysymys. Onko kaupunginjohtaja Atte Rantanen kirjoilla Kemijärvelle, maksaako Kemijärvelle veronsa? Väitetään, että et asu täällä, etkä maksa veroja tänne. Joo, ikävä korjata tuo väite, joka on väärä. 2015, kun aloitin nämä hommat täällä, niin en muuttanut kirjoja heti, koska valintani oli tehty valitus, ja jos se valitus olisi mennyt läpi, niin olisin saman tien kantanut matkasäkit sitten etelään. 2017 vuodesta saakka olen maksanut veroni tänne, asun Sipovaarassa, ja olen täysin kemijärveläinen. Eli voitaisiin lopettaa jo tämä keskustelu. Viime valtuustokautena tästä keskusteltiin, ja toivon, että tämä valtuusto olisi sen verran viisaampi, että jätettäisiin tämä keskustelu nyt vihdoin ja viimein. Vakuutan, että olen Kemijärvelle ja maksan verot Kemijärvelle. Piste. Atelle vielä tuossa noin näin henkilökohtaisena jatkokysymyksenä. Miten sä koet tämmöisen, niin kuin, sanotaanko perusteettoman kirjoittelun ja väitteet tuolla
sosiaalisessa mediassa. Miltä se sinusta tuntuu? Kerro nyt, kun ne ihmiset saattavat olla tuolla ruudun takana. No eihän se tietysti hyvältä tunnu. Sehän on ihan selvää, että kun tämmöisiä perättömiä asioita keskustellaan, niin eihän se hyvältä tunnu. Mutta toisaalta sama hengenveto on todennut, että tärkeintä on se, että tekee täällä työnsä hyvin ja keskittyy niihin töihin. Karavani kulkee ja koirat räksyttää ja tässä ei ole niin aikaa mulla ruveta pohtimaan sitä, että mitä jossain somessa musta kirjoitetaan. Tärkeintä on se, että mä vien kemijärveläisten kaupunkilaisten asioita eteenpäin yhdessä teidän kanssa. Niin se on mulle se tärkeämpi juttu. Täällä on sitten poliitikoille niin kuin kysymys. Hei oman kylän poliitikot, minua kiinnostaa tietää, kuinka paljon te keskustelette keskenään politiikan suuntaviivoista ja erilaisten poliittisten mielipiteiden yhteen saattamisesta. Onko teillä edes puheenvälit ja pidättekö te edes palavereita keskenään myös epävirallisesti? Ja pyytäisin, että kaikki poliitikot sieltä vaikkapa nyt Riitasta alkaen vastaisivat tähän kysymykseen. Joo, kiitos. Ihan hyvä kysymys. Kyllä me Kemijärven politiikassa keskustelemme, pidämme ryhmäkokouksia ja olemme pitäneet myös sitten ryhmien yhteisiä kokouksia, joita sitten Juhani Tapio kaupunginhallituksen puheenjohtajana on kutsunut koolle. Ja totta kai päätöksentekoon siihen liittyy oleellisesti se keskustelu ennen kokousta, jotta sitten ehkä niin kuin löydetään niitä erilaisia näkemyksiä jo ennakkoon. Ja puheenvälit on hallituksen kokouksissa. Keskustelut tietysti ovat luottamuksellisia ja onhan sielläkin erimielisyyksiä asioista. Joskus äänestetään asioista, mutta kun äänestys on tehty, niin sitten se on tehty, eikä itsellä ainakaan ole ollut koskaan tarvetta palata sitten niihin asioihin, että vaikka valtuuston kokouksissa se keskustelu saattaa joskus näyttää riitelynä, niin kyllä me sitten ihan tuolla tauoilla pystytään juttelemaan tavallisista asioista ja viimeksi taidettiin kaupunginhallituksen kokouksen jälkeen keskustella yhden jäsenen tekemästä autohankinnasta, että oli ostanut auton ja juteltiin sitten siitä, että oliko se hyvä ostos. Tuo on oikeastaan aika hyvä kysymys, jos kysyjä tarkoittaa sitä, että onko tämän salin ulkopuolella tai sitten tämän talon ulkopuolella tämmöisiä epävirallisia keskusteluja, saunailtoja tai muita semmoisia tapahtumia, missä tätä keskustelua tapahtuu, niin sitä on vähemmän. Mutta että tuo valtuustokäyttäytyminen niin varmaan sai monen pohtimaan asioita, koska ensimmäiset asiat oli nämä luottamuspaikkajaot, ja ne voi sanoa ihan suoraakin niitä vetäneenä, että ne ei nyt ihan putkeen mennyt. Ja se aiheutti tietynlaista keskustelukulttuuria, jossa ei säästelty sanoja eikä mielipiteitä ja käytettiin jopa alatyyliä, mutta että kyllä tämän päivän valtuusto, kun se kokoontuu, se on ihan yhtä asiallinen kuin missä tahansa kaupungissa tai valtuustossa ja hallituksessa. Meillä on aika väliä tapa edetä hallituksissa. Sen takia ne on tuskastuttavan pitkiäkin joskus, mutta että en oikein nyt näe sitä, että meillä on tuossa erityisen huono henki tässä kaupungissa. Kemijärveläiset yleensä on aika päättäväisiä ja esittää mielipiteitään ja pysyvät tiukasti niiden takana. Ehkä enemmän keskusteluun voisi tuoda sitä, että yritetään kuunnella, mitä se toinen sanoo. Ja muodostaa itsellekin sellaisia mielipiteitä, jotka ottaa toisia enemmän huomioon. Mutta että toivottavasti vastaan kysyjälle sillä tavalla, että kyllä me ihan pystytään. Joskus tuo striimaus, joka tapahtuu, niin saattaa antaa kuvaa, että ihmiset eivät ole oikein keskinään väleissä. Mutta kyllä me olemme. Kyllähän sitä tietenkin voimakkaita sanoja käytetään ja värikkäitä ilmaisuja niissä politiikan keskusteluissa, mutta se kai kuuluu siihen poliittiseen kielenkäyttöönkin, ei tietenkään alatyyli,
ole sallittua eikä hyväksyttävää, ja valtuuston ohjesäännöissäkin määritellään esimerkiksi, miten valtuutetun tulee salissa käyttäytyä, eli arvokkaasti ja kunnioittaa sitä tilaa ja tilannetta, missä ollaan koolla, koska se käyttää ylintä päätösvaltaa kunnassa, ja se on hyvin arvokas asia, kun syvemmin ajatellaan ja mietitään, että onneksi meillä on demokratia. Vähän niin kuin semmoistakin sisäistä ryhtiä sitten tietysti tuonne ohjeet ja tämmöinen, mutta politiikassa on se kielenkäyttö joskus värikästäkin, ja että olemmeko me keskenämme sitten väleissä tai onko jotakin kahnauksia. En nyt sanoisi, että on mitään semmoisia hirveitä, jostakin asiasta saatetaan ottaa hyvinkin niin kuin räiskyvästikin vääntää peistä, mutta henkilöiden kesken ei minun mielestä ole semmoista avointa vihamielisyyttä. Voi olla, niin kuin elämässä yleensä, että toisten kanssa tulee paremmin toimeen ja toisten kanssa sitten vähän heikommin. Mutta eihän se tarkoita, että täytyy olla toraamassa ja riitelemässä, että en nyt näkisi sitä niin, ja jokainenhan meistä on oma historiansa tuote ja tuottaa sitä puhetta tai tietoa siihen yhteiseen tilanteeseen omalla tyylillä ja tavallaan, että tuo kuuntelemisen taito, josta Juhani mainitsi, niin se on varmasti yksi niistä parhaimmista, joskus se vaikenemisen taito. Ja nyt jos itse vastaan, tuossa oli tosiaan kaikki jo aika pitkälle koottu, mitä mäkin ajattelen. Mulla on semmoinen henkilökohtainen niin kuin ajattelutapa tässä poliittisessa päätöksentekomekanismissa ja järjestelyissä se, että rakennetaan sen kuntalain mukaisesti ja kuntalaisten kuulemisen mukaisesti tätä järjestelmää. Ja meillä Kemijärvellä tämä lähtee tämä pyramidi rakentumaan sillä tavalla, että on tällaiset poliittiset niin kuin järjestöt ja heillä on sitten täällä salissa poliitikkoja, valtuutettuja. Ja nämä valtuutetut muodostavat varavaltuutettujen kanssa sitten valtuustoryhmän. He valitsevat sitä valtuustoryhmästä puheenjohtajan ja varapuheenjohtajan. Ja täällä salissa esimerkiksi on semmoinen periaate, että koska valtuustoryhmien puheenjohtajat käyttävät sitä valtuustoryhmän merkittävintä ja korkeinta valtaa, he istuvat tässä eturivissä. Ja sitten tuolla edessä istuvat sitten valtuuston puheenjohtaja ja hallituksen puheenjohtaja ja kaupunginjohtaja sekä meidän sitten muut korkeimmat virkamiehet sitten osa tässä. Mutta siitä poliittisesta päätöksentekojärjestelystä on tärkeää se, että tehdään se päätöksenteko täällä Kemijärvelläkin niin kuin muuallakin Suomessa, että ne ryhmät muodostavat sen oman poliittisen kantansa ja tuovat sen oman poliittisen kantansa sitten Juhani, joka on siis meidän operatiivisen poliittisen toiminnan tärkein henkilö, niin hän saa niin kuin sitten valtuustoryhmien puheenjohtajilta sen informaation, mitä poliittiset ryhmät tuovat sitten tähän poliittiselle agendalle. Ja tätä meillä täällä on toteutettu ja minun mielestä tämä toimii ja koko ajan aina vaan paremmin ja paremmin toimii. Meidän valtuusto uudistui aikamoisesti, tuli uusia ihmisiä, joten meillä on tässä alussa tämmöistä pientä niin kuin tavallaan kehittymistä käynnissä. Mutta koska on tässä puheenjohtajana ja sitten tämä nimimerkki Eija kysyy näin, että kokevatko virkamiehet sitten, että heillä on riittävästi yhteyksiä sitten meihin poliitikoihin ja millä tavalla sitä yhteyttä sitten ylläpidetään, jotta kaikki kolme merkittäviä, tämä minä painan omasta suusta, jotta kaikki kolme merkittäviä poliittisia päättäjiä, millä tavalla te sitten pidätte yhteyttä meihin poliitikoihin vai teettekö virkamiestyön vain pelkästään ilman meitä kuulematta? Jos Atte aloittaa. No joo, voin aloittaa. Me ei olla virkamiehet, ei ole poliittisia päättäjiä. Me käytetään virkamiesvaltaa ja me tarvitaan sitä virkamiesvaltaa vain ja ainoastaan sen verran, kun se asioiden eteenpäin vieminen edellyttää. Ja me ei yksin pärjätä, sen takia tämähän on demokraattinen järjestelmä ja siinä nimenomaan luottamusmiehellä on vahva rooli olla päättämässä niitä asioita, mitä me virkamiehet valmistellaan. Ja silloin pitäisi tietysti niin kuin ymmärtää se kaksi eri maailmaa, on se virkamiesten maailma, valmisteleva maailma, ja sitten on se päättäjien maailma, ja viime kädessä sitten kaupunginhallituksessa ja valtuustossa niitä päätöksiä tehdään. Se yhteistyö
virkamiesten ja luottamusmiesten välillä, sen pitää olla hyvä. Ja mä olen ainakin kokenut sen täällä, kun olen 6,5 vuotta tätä hommaa tehnyt, että se on ollut hyvä. Ja asioista voidaan keskustella, voidaan olla eri mieltä asioista. Ja en niin kuin pelkää sitä, että se vaarantuisi millään tavalla. Et me voidaan olla asioista vahvasti eri mieltä ja silti kuitenkin päätöksiä pystytään tekemään ja viemään asioita niin kuin kaupunkilaisten etu niin kuin ensikädessä mielessä. Niin tämä on niin kuin se iso asia, että kun me pidetään mielessä, miksi me täällä ollaan hommia tekemässä, niin luottamusmiehet kuin virkamiehetkin, että me ollaan ajamassa kaupunkilaisten asioita ja heidän etua. Ja se, kun me pidetään mielessä, niin lopputulos on varmaan hyvä. Joo, ihan samaa mieltä kuin kaupunginjohtaja, eli viranhaltijoiden tehtävä on valmistella asioita ja perehtyä asioiden taustoihin. Ja kyllä koen tärkeäksi se vuoropuhelu niin kuntalaisten kanssa kuin sitten luottamushenkilöiden kanssa, että valtuustohan on se toimielin, joka edustaa kuntalaisia. Kuntalaiset on valtuutetut valinneet päättämään asioista ja se on niin kuin tärkeää, että se vuoropuhelu on avointa ja luottamuksellista ja asioista keskustellaan jo ennalta ennen kuin sitten päätöksenteossa. Että se on kaikista tympeintä, että jos asioista ei keskustella ja asioita valmistellaan päätöksentekoon ja sitten ne palautetaan takaisin valmisteluun toteamalla, että ei ole riittävästi perehdytty asioihin. Ja silloin kokee kyllä itsensä epäonnistuneeksi siinä valmistelussa, että jos niin kuin luottamushenkilöt kokee päätöksenteossa sen, että heillä ei ole ollut riittävästi tietoja käytettävissään tai sitä vuoropuhelua ei ole käyty tai he eivät jostain muusta syystä halua päättää asioita. Että toki joskus on sellaisia asioita, joita on tosi vaikea päättää, jotka koskee kuntalaisia monella tapaa, vie kuntalaisilta välttämättä tai niitä saavutettuja etuja, joita kuntalaisilla on vaikka palveluiden muodossa, niin Kemijärven osaltahan me on jouduttu tätä talouden sopeuttamista tekemään jo usean vuoden ajan, ja se on näkynyt tietysti päätöksenteossa merkittäviin viime vuosilta, on tämä kouluverkkopäätös, jota käsiteltiin aika moneen kertaan valtuustossa, ja joka jakoi päätöksentekijöiden mielipiteitä, ja siinäkin vaikka kuinka paljon sitä tietoa koottiin ja tehtiin vertailuja, niin silti ei välttämättä löytynyt sitä poliittista niin kuin tahtotilaa päättää asioista, mutta nyt on tehty päätöksiä, se on hieno asia, nyt on hyvä edetä eteenpäin. Itselläni on kokemusta myöskin isommasta kaupungista ja sen päätöksentekokulttuurista, niin oikeastaan se, mikä mulla on toive sekä virkamieskunnan että luottamushenkilöiden osalta, niin on se ammattimaisuus. Eli asioissa pitää toimia ammattimaisesti, hoitaa asioita, eikä personoida niitä asioita. Ei saa olla niin, että jos Atte esittää, niin se on huono juttu, mutta jos Tuula esittää, niin se onkin hyvä juttu, jos me esitetään samaa asiaa. Eli kyllä pitää niin kuin asiat käsitellä asioina ja unohtaa ne ihmiset, jotka niitä esittää. Mutta Kemijärvellä minun mielestä on hyvä toimintakulttuuri siinä mielessä, että uskoisin, että luottamushenkilöön on helppo lähestyä viranhaltijoita, ei ole sellaista kynnystä, että voiko asioita kysyä tai voiko niin kuin oikeastaan tuoda esille niitä mielipiteitäkin. Et se on ollut rikkaus myöskin, niitä mielipiteitä on tuotu esille, että minäkin olen vain henkilö ja ei aina välttämättä tule hoksattua kaikkia asioita, mitä on niin kuin tärkeää ottaa huomioon. Ja olen monesti todella kiittänytkin siitä, että luottamushenkilöiltä on tullut kommentteja, että hei, että mitenkäs tämä asia, että oletko miettinyt, että tämäkin vaikuttaa tähän, niin se on todella hyvä juttu. Eli hyvällä yhteistyöllä eteenpäin. No kuinka sitten Kemijärven kehityksessä, Meiju? No, Kemijärven kehityshän on osakeyhtiö, jonka omistaa 100-prosenttisesti kaupunki. Ja sehän tarkoittaa sitä, että meillä on oma hallitus, joka koostuu päättäjistä. Ja päättäjien kanssa ollaan sitä kautta tekemisissä. Ja meidän hallitushan on se ylin valtaa käyttävä siellä osakeyhtiössä. Ja erittäin tärkeä osa meidän toimintaa, eli toimitusjohtaja hoitaa sen operatiivisen puolen, ja hallitus sitten on siinä tukemassa ja apuna ja päättämässä isommista asioista. Ja mä näen kyllä sen todella tärkeänä, että sieltä löytyy sitten sekä sitä
yrittäjyyteen liittyvää osaamista, mutta myöskin sitten muuta tietoa ja osaamista, ja että hallitustyöskentely on ammattimaista, niin se on erittäin tärkeää meillä siellä. Ja tähän mennessä, niin kuin mitä olen nyt kokenut tässä lyhyellä ajalla, niin on ollut kyllä hienoa, että sieltä tulee ideoita. Ja nyt vaihtui hallitus tässä juuri, niin jälleen kerran mielenkiinnolla niin odotan sitä tulevaisuutta. Ja Juhani halusi tähän kommentin. Halusin sen takia sen kommentin, että tässä nyt ainakin kaksi kertaa vilahti se ammattimaisuus. Ja olen joskus matkan varrella kuullut semmoisen väittämän, että silloin kun jonkun yhteisön populan määrä laskee alle 9800, niin on väistämätön vaara, että kaikki asiat kohdataan naamatusten. Ja silloin se raja on meillä jo aikoja sitten alitettu. Ja mielenkiinnolla nyt sitten odotan sitä, että tuo Tuulan toivomus siitä ammattimaisuudesta olisi käytäntö sekä valtuustosalissa että asioinnin yhteyksissä tuolla hallintokerroksissa, samaten kuin kehitysyhtiössäkin, että toiminta olisi tämmöistä ammattimaista ja unohdettaisiin se, että kenen naaman kanssa minä nyt juttelen. No mutta että ei tämä menisi ihan niin kuin tämmöiseksi itsekehumiseksi. Nyt tulee kriittistä kysymystä ja nimenomaan Meijulle ja Kemijärven kehitykselle. Täällä, että mitä se Kemijärven kehitys oikein tekee? Onko sillä jotakin hankkeita ja mitä ne oikein tekee? Sitten matkailun kehitys laahaa Kemijärvellä. Meillä ei ole panostettu pyöräreitteihin, eikä Suomulle ole syntynyt muita kuin sorapolkuja. Kiitoksia kysymyksestä. Tämä on sellainen asia Kemijärven kehityksestä, että me on pyritty kyllä markkinoimaan, nyt aloitettu uudestaan markkinointi itsestämme, että me kerrottaisiin, mitä kaikkea me teemme, mutta meidän siis se, mitä meillä on niin kuin keskeisenä työnä, on yritysten, yrittäjien tukeminen erilaisissa asioissa, missä tarvitaan tukea. Se on se niin kuin pääasia, mitä me pyrimme tekemään ja mihin me nyt satsaamme. Ja siitä semmoisia osa-alueita kuin aloittavan yrittäjän auttaminen yrityksen perustamisessa ja sen myöskin sitten aloittava yrittäjä tarvitsee usein apua siinä, kun yritys on lähtenyt liikkeelle, niin jopa vuoden, kahden vuoden päästä tämmöisen tsekkauksen. Sitten meillä on tätä omistajanvaihdosapuja. Se on semmoinen, mikä on tällä hetkellä Kemijärvellä aika kriittinenkin tilanne siinä, että täällä on hyviä yrityksiä, missä on suht iäkkäitä yrittäjiä, jolloin meidän pitäisi alkaa nyt miettimään ihan vakavasti sitä, että me saataisiin jatkajia näille yrityksille. Ja pyritään nyt yrittäjien kanssa alkaa keskustelemaan näistä asioista ja käydään yrityksissä, ihan jalkaudutaan sinne, että tämän tyyppistä me tehdään. Sitten matkailuun liittyen, niin meillähän on menossa, eli viime vuonna aloitettiin tämmöinen matkailun masterplan-hanke. Se oli Kemijärven kehityksen oma hanke alkuun, jolloin kartoitettiin sitä, että mitä Kemijärvellä tarvitaan. Mietittiin niitä kärkiä yrittäjien kanssa, matkailuyrittäjien kanssa, pidettiin työpajoja. FCG oli mukana siinä kehittämisessä ja miettimisessä ja luomisessa. Ja nyt ensi vuoden alusta sitten pitäisi olla tämmöisen matkailun masterplanin kakkososa, johon sitten vielä syvemmin niin otetaan yrittäjiä mukaan ja pyritään siihen yhteistyöhön. Meillähän on aika pieniä, osa on aika pieniä matkailuyrittäjiä ja me nähdään hyvin tärkeänä se semmoinen yhteistyön kehittäminen näiden yrittäjien kesken, jotta sitä resurssia olisi enemmän. Eli se matkailusta sitten kysyit hankkeesta. Pyöräilyreiteistä ja hankkeesta. Eli nythän on oikeastaan ihan muotiasia tämä pyöräilyasia, se on hyvä asia, sehän kehittyy koko ajan ja lisääntyy. Ja mehän ollaan Kemijärvellä hyvällä asemalla siinä mielessä, että pyörällä pääsee, vaikka junalla tulisi pyörällä tänne asemalle ja lähtisi tästä sitten pyöräilemään. Ja kaupungin teknisellä puolella ollaan yhteistyössä heidän kanssa nyt tehty tämmöisiä esihankkeita, jossa ollaan mietitty sitten sitä, että miten niitä reittejä täällä kehitetään ja tehdään. Ja muutama hanke on jo valmistunut, sitten tuonne Suomulle päin mietitään hankkeita. Sitten meillä on yksi yksityinen yrittäjä,
jonka kanssa ollaan myöskin mietitty sitä reititystä ja autettu ja oltu mukana siinä hänen hankkeensa kehittämisessä. Että kyllä me kovasti nyt on lähdetty siihen reittien ja lähinnä pyöräilyjen juuri ja sitten myöskin tietysti vaellusreittien kehittämiseen. On puhuttu tämmöisestä 8 vaaran reitistä, jota myöskin sitten on tarkoitus lähteä kartoittamaan. Ja muissakin hankkeissa ollaan, eli meillä on nyt menossa myöskin tämmöinen AKKE-hanke, millä pyritään löytämään Kemijärven, tämä on niin kuin matkailuyrittäjien ja sitten myöskin matkailumyyjien, eli laitetaan sitten näille verkostoille viestiä ja kysymyksiä siitä, että mikä voisi olla semmoinen elämyskohde tai vetovoimakohde täällä Kemijärvellä. Ja tämä on tämmöinen puolen vuoden hanke, mikä loppuu tämän vuoden lopussa, ja silloin saadaan toivottavasti selville, että minkälaisia ajatuksia matkailuammattilaisilla on liittyen siihen meidän elämysajatukseen, eli löytyisi tämmöinen vetovoimakohde, mikä toisi meille matkailijoita. Mutta tämä on vähän niin kuin, jos ajatellaan nyt majoitusta ja ajatellaan matkailua ja resurssia, niin tämä on vähän semmoinen munakana juttu, että molempia pitäisi kehittää. Eli sitä, että me saadaan tänne väkeä, mutta myöskin sitten majoitusta ja muuta kulttuuria. Että kovasti pyrkimyksiä on sinne päin ja hankkeita löytyy. Kiitoksia ja seuraavana Juhani Anita. Niin, tuo Kemijärvellä on kautta aikojen ollut semmoinen käytäntö, että kunnan pitää ohjata yritystoiminnan kehittymistä. Ja nyt onneksi siellä kehitysyhtiön hallituksessa on myös yritystoiminnan edustajia, ja varmaan tämmöinen tiivistetty yhteistyö tulee. Tuo hankkeilla asioiden kehittäminen, se on vähän semmoinen niin kuin köyhän miehen ratkaisu, jossa pannaan yhteiskunnan rahaa ja sitä niukkaa omaa rahaa ja yritetään saada asioita kehittymään. Ja oikeasti tässä me ei ole puhuttu siihen asiaan, että yksin kehitysyhtiö näitä asioita ei voi tehdä. Ja yrittäjiä tarvitaan enemmän. Niin kuin matkailun parissa Kemijärvellä toimivia yrittäjiä on vähän, ja niin kuin semmoinen voima ei ole siellä. Ja tuo masterplan, se varmaan tarvii jonkunnäköisen selvityksen, ja sehän on eräänlainen liiketoimintamalli, ja sitä ollaan nyt siellä kehityksessä rakennettu tuonne matkailun puolelle. Sitten ihan samanlainen masterplan tarvittaisiin tähän keskustaan, ja sehän on aikanaan laadittu, mutta että siinä on otettu tiettyjä syrjähyppyjä, ja se pitäisi päivittää uudestaan, että nämä Matti Torvisen mainitsemat entiset kemijärveläisetkin pääsisivät siitä muistosta elämisessä ja tulemaan tähän katukuvaan, mikä meillä nyt on, ja miten se elinkeinollisesti jakautuu. Että he ovat kuitenkin oikeassa siinä, että ei se voi painottua jonnekin tuonne ABC-kulmalle tai tuonne päivittäistavarakauppojen kulmille. Että kyllä meillä on 2 toria. Ja nyt ei oikein tiedetä, kumpi olisi vetovoimainen. Ja oikeastaan se minun sanoma oli siinä, että me ehkä turhan paljon turvaudutaan niihin hankkeisiin ja hankerahoitukseen ja yritetään löytää ratkaisuja sitä kautta, kun se aidosti pitäisi syntyä se tarve niiden yrittäjien keskuudesta. Siinä mielessä olen Meijun kanssa samaa mieltä. Joo, kiitos. Eli vielä näihin hankkeisiin liittyen, niin kyllä mä näen myöskin, että kun hanketta suunnitellaan, niin siinähän mietitään totta kai sen hankkeen vaikuttavuutta, mutta jollain tavalla vielä enemmän, niin ehkä tarvitsisi miettiä sitä vaikuttavuusasiaa ja sitä, että mikä se on sitten tulevaisuudessa se vaikuttavuus meidän tänne. Että hankkeita on tällä hetkelläkin aika paljon menossa, ja jokaisen niistähän pitäisi tuottaa sitten se tulevaisuuteen joku hyöty. Joo, näistä rahoituksista ja hankkeista ja hyödystä ja hyödyttömyydestä, niin nyt pyöräily on se populaari asia, ja sitä halutaan harrastaa, kaiken ikäiset tykkää siitä. Niin ihan tämmöinen käytännön
tieto. Liikenne- ja viestintäministeriössä on parhaillaan menossa erilaisia pyöräilyyn suunnattuja rahoituksia, eli siellä on miljoonia toisensa jälkeen. Se voi olla liikenneturvallisuusasiaa, se voi olla ikäihmisten terveyden edistämisasiaa, näin. Tälläkin tavalla sitä yhteistä Kemijärven viihtyisyyttä tai Kemijärven keskusta ilmettä voidaan kehittää, ja myös kaupunki voi olla niin kuin tämmöisenä peruspalveluiden rakentajana tai infrarakentajana sen viihtyisyyden kasvattaja ja sen pohja luoja sitten sille yrittäjälle tai elinkeinoelämälle. Eli pidetään sitä ympäristöä semmoisessa kunnossa ja haetaan siihen aktiivisesti niitä rahoituksia, joita ministeriöt tarjoaa. Eli näin yhdessä kaupunki ja yhtiöt ja yrittäjät. Joo, oikeastaan voisin vielä palata näihin reittiasioihin, mistä Meijulta kysyttiinkin. Ja sitten jos miettii näitä tämmöisiä kaupunkilaisten hyvinvointiin liittyviä asioita, mitä täällä meillä ihan keskustassakin kaupunki on tehnyt. Ja meillähän on muun muassa rakennettu kuntoportaat, sitten on liikuntapuistoa tullut tuohon Ahvensalmen kentälle, luontopolkuja lähellä ja vähän kauempanakin pidetään hyvässä kunnossa, että itsekin tuli viime kesänä käytyä näitä meidän luontopolkuja kohteita, niin aivan yllätyin, että hyvässä kunnossa olivat ja siellä oli myös paljon kävijöitä, eli se satsaus kannattaa. No sitten me ollaan esimerkiksi kelkkareittien turvallisuutta, niitä parannettu, sataman tai tämän pääsataman parantaminen on sitten tulossa, että niin kuin paljon tehdään, mutta ehkä semmoinen, mikä sitten on, niin me ei olla osattu viestiä siitä, että mitä on tehty. Ja sitten mainostaa näitä palveluita ja reittejä sitten meidän kaupunkilaisille ja tietysti myös matkailijoille. Että siihen meidän täytyy tietysti panostaa. Ja kyllä me tuolla joissain teknisen lautakunnan kokouksissakin, niin melkeinpä aina siellä sitten vielä puhutaan tästä koirapuistosta, että no missä kunnossa se on. Että kyllä meillä luottamushenkilöt niin kuin kantaa huolta, kun heille on tullut kysymyksiä kuntalaisilta, että onko tämä hyvässä kunnossa. Tai jos on tieto, että ei ole, niin sitten on niin kuin haluttu tuoda esille, että voisitko tätä asiaa viedä eteenpäin. Mutta että siinäkin se viestintä taas sitten meillä hieman tökkii, mutta mehän tiedetään, että siihen pitää nyt sitten panostaa. No niin, sitten vähän mennään, nyt alkaa lämpenemään, tässä tulee näitä viestejä ja tämmöinen on nyt sitten tullut Kemijärven perussuomalaisilta. Onko taloushallinnon riskien hallinta ja valvonta kenenkään käsissä? Kaupungin varoista on annettu kuulemma vippinä 20 000 yksityiselle yritykselle. Viime vuoden lopussa akordi velan antoksi antoi 140 000 BBR:lle. Kyseisestä toimenpiteestä ei ole viranhaltijan päätöstä. Vakavaksi asian tekee se, että ei ole edes luottamuselinten päätöstä kyseistä asiasta. Onko kaupungin rahat ja saatavat temmelyskenttä, jota voidaan käyttää mielivaltaisesti? Kemijärven perussuomalaiset Matti Hietanen. Kuka vastaa? No kyllä kai se mulle tulee silloin se vastaus. Siis meillähän on ihan selkeät ohjeet ja toimintasäännöt, millä tavalla me toimitaan. Ja riskien hallinta on muun muassa kirjattu meillä. Samoin meillä on hallintosäännössä määritelty se, että kenen vastuulla on mitkäkin asiat ja kenellä on valtuudet tehdä mitäkin asioita. Ja omistajapoliittinen ohjelma, joka tässä tehtiin parissa vuotta sitten, niin siellä on kyllä selkeät toimintasäännöt ja ohjeet, miten omistajan kantaa pitää kysyä silloin, kun tehdään tämmöisiä isompia asioita. Et minusta se on ihan, me ollaan toimittu, en tiedä mikä tämä Matin esittämä keissi tässä nyt on, mutta meillä on kyllä ihan selkeät toimintaohjeet, miten toimitaan. Niin tuon riskiohjeen mukaan niin kaupunginhallitus on riskinkantaja ja tiedostaa asian ja minä voin vastata Matti Hietaselle, että mitään akordia tuon 140 000 euron osalta ei ole olemassa. Tuo 20 000 on mulle yllätys, mutta se ei ole ensimmäinen yllätys, joka tulee eteen. Haluaako joku muu vielä tähän vastata?
Ilmeisesti ei. Sitten täällä on tämmöinen kysymys. Historiallinen muutos on tulossa vuoden 2023 alusta sosiaali- ja terveydenhuollon ja pelastustoimen järjestämisvastuu siirtyy hyvinvointialueelle kunnilta. Millainen on uusi Kemijärvi? Miten meidän kaupunkilaisten hyvinvoinnista huolehditaan, kun 60% tuloista menossa siirtyy pois? Miten tällä edes elinvoimaa ylläpidetään? Kuka haluaa? Nyt tässä olisikin vastattavaa kaikille. No niin, varastin tämän puheenvuoron Ateelta. Tuo tulevaisuuden Kemijärvi ei ole ihan yksiselitteinen asia. Kemijärven kaupungin johtoryhmä on ruvennut jo muotoilemaan uutta Kemijärveä, ja sitten hallitus tulee esittämään oman ohjelmansa tuon tulevaisuuden kuvan muodostamiseksi ja palvelutarpeen rakentamiseksi ja palvelutarpeen mukaisen organisaation ja hallintomallin rakentamiseksi. Tämä asia on käsittelyssä, ja sitten se, että tuo kysymys, mitenkä uusi Kemijärvi pystyy elämään, niin se onkin todella pisainen kysymys, ja sen takia tuossa aiemmin jo mainitsin, että meillä pitää olla avoin mieli ottaa vastaan veropohjan laajentamiseksi erilaisia elinkeinollisia näkemyksiä, ja mikäli tuota elinkeinotoimea ei saada vireämään, ja sitten tuo Meijun mainitsema nykyisten yritysten myyminen tai niihin uusien yrittäjien saaminen, eli tuo niin kutsuttu sukupolven vaihdos, se pitää saada jollakin tavalla käyntiin. Ja niin kuin Meiju sanoi, siellä on hyvää pohjaa, koska kemijärveläisten yrittäjien taseet on todella kunnossa. Ja ne on ihan ostettavia yrityksiä. Mutta että vastauksena tuohon, että se tulevaisuuden Kemijärven haasteet on todella suuret, ja niihin pitää kyllä pystyä sitten ihan yhteistoimin, välittämättä kenen naaman kanssa juttelee, niin ottamaan vastaan erilaisia asioita, ideoita ja kehittämisasioita. Ennen kaikkea tässä salissa tarvitaan enemmän sitä asiajohtamista ja asiantuntijuutta kehittämisessä. Ja se ei ole kovin yksinkertainen asia, ja pitää ymmärtää myös se, että tässä salissa istuu ihmisiä, jotka voisivat aivan samalla tavalla istua tuolla kysymässä asioita. Ei täällä varsinaisia asiantuntijoita hirveästi ole. Sen takia pitää luottaa myös virkamiesvalmisteluun ja olla osallisena siinä tällä asiantuntijanäkemyksellä. Se voi olla niin, että tästä uudesta Kemijärvestä tullaan käymään kipakkaa keskustelua, ja se ei saa missään vaiheessa personoitua. Joo, kiitos. Kun sote- tai hyvinvointialue aloittaa 1.1.23, niin se tarkoittaa silloin sitä, että henkilökunnasta noin 2/3 siirtyy sinne, ja toiminnoista, siis volyymista, noin 2/3 sinne. Ja se on toisaalta ihan hyvä. Se parantaa kaupungin talouden ennustettavuutta, koska siellä silloin niitä satunnaisia muuttuvia tekijöitä on huomattavasti vähemmän. Sote-puoli on aina ollut semmoinen, että jos ihminen sairastuu, niin se sairastuu, ja sitten siihen sairastumiseen tai tautiin tai sairauteen pitää löytää keinot, millä se homma hoidetaan, ja se tuntuu olevan kauhean vaikea aina ennustaa. Mä en olisi ihan noin näkisi tätä maailmaa niin dramaattisena kuin mitä kaupunginhallituksen puheenjohtaja näkee, koska yhdessähän näitä asioita tehdään. Ja taas tulee siihen, että meidän pitää hyväksyä ja ymmärtää ja kunnioittaa toinen toistemme ammattitaitoa ja osaamista ja pyrkiä siihen yhteiseen ratkaisuun. Meille jää kaupunkiin valtavasti asioita. Meillä jää varhaiskasvatus, meillä jää opetus, meillä jää kulttuuri, vapaa-aika, meillä jää tekninen puoli ja meillä jää tilaliikelaitos ja erilaisia tytäryhtiöitä ja niiden kanssa asioiden eteenpäin vieminen on niin kuin todella, todella tärkeää. Siinä olen täysin samaa mieltä kaupunginhallituksen puheenjohtajan kanssa, että elinvoima ja sen rakentaminen on niin kuin ihan ykkösjuttuja jatkossa kaupungin osalta. Ja mä näen, että niin kuin toi tutkimuskin oikeastaan toi esille, että se pohja on hyvä ja sen pohjan
tai siltä pohjalta niin kuin hyvä ponnistaa eteenpäin. Ja kyllä me silloin, kun meillä on yhteinen selkeä näkemys siitä, että mihin me pyritään, niin varmaan se lopputulos on hyvä. Niin, ihan lyhyesti, Atte, en näe asiaa dramaattisena. Minä totesin tuon tutkimuksen käsittelyn yhteydessä, että tämä on valtavan hyvä pohja. Kiitos. Ihan typeryyttähän se olisi sitten vielä se, jos tässä kaiken muutoksen keskellä eri poliittisten ryhmien edustajat tai poliitikot ja virkamiehet ryhtyisi toraamaan asioista keskenään. Silloinhan ei pystyttäisi. Eli nyt on oikeasti se tilanne, että jotta me kykenemme mahdollisimman hyvin säilyttämään ne välttämättömät lähipalvelut, eli mitä me tarvitaan sote-palveluita täällä Kemijärvellä, tälle väestölle tai lähialueilla, niin meidän pitää yhteisesti niitä asioita vaan viedä eteenpäin. Ja niin kuin Juhani sanoi, että ei niiden naamojen kanssa, että oli naama mikä hyvänsä, niin asioita on hoidettava. Ja toivoisin, että virkamiehet ja poliittiset luottamushenkilöt käyvät vuoropuhelua jo hyvin aktiivisesti eri asioista hyvissä ajoin ennakkoon. Ja miten me sitten se kuntalaisten terveiset saadaan tietenkin poliitikkojen kautta, mutta myös, että kuntalaiset vois tavalla tai toisella olla mukana, Matti, tässä kehittämässä tätä uutta Kemijärviä, elinvoimaista Kemijärviä, tietenkin poliittisten ryhmien kautta, mutta kenties joku nämä menetelmät, jotka nyt olet tuonut tähän käytäntöön, niin voisi olla tämmöisiä vuorovaikutteisia tapoja. Kiitos. Jatu. No, tähän oikeastaan jatkona, että vaikka kunnalta siirtyy 2/3 henkilöstöstä ja 2/3 budjetista, niin tehtävistä ei siirry 2/3, vaan voi sanoa, että joku 30%, koska niitä kunnalla on tosi mittava määrä lakisääteisiä tehtäviä ja ne sote-palvelut on niin kuin vain osa siitä. Että sitä, mitä kaupunginjohtaja tuossa toi esille, niin meillä on kaavoitukseen, maankäyttöön, koulutukseen, varhaiskasvatukseen, kuntalaisten hyvinvointiin, minkä Riitta toi esille aikaisemmin. Ja sitten kunnille on tullut uusia tehtäviä ja tulee uusia tehtäviä. Eli merkittävänä on muun muassa tämä työllisyyden hoito, joka tulee vuoden 2024 lopulla kunnille siirtymään kokonaisuudessaan. Ja TE-toimistot lakkaa, eli sieltä tulee todella merkittävä ja iso tehtävä kokonaisuus ja vastuu kunnille. Ja tietenkin se, että organisaation täytyy elää toiminnan mukaan, ei ole järkeä pitää semmoista organisaatiota yllä, joka ei vastaa sitä toimintaympäristöä ja toimintaympäristön muutoksen vaatimuksia. Eli vähän sitä, mitä hallituksen puheenjohtaja tuossa aikaisemmin sanoi, niin kiteyttäisin, että niin kuin oikeat ihmiset oikeissa tehtävissä. Se olisi todella tärkeää. Kiitoksia. Ennen kuin siihen taas sitten myöhemmin ehkä ehdimme palata, mutta nyt otan täältä, kun heti alkoi pilpattaa tämä puhelin. Missä on Kemijärvellä esteettömät kuntopolut vammaisille retkeillä ja katsella kaunista luontoa? Onko muuta kuin Kuumalammen kierto ilman laavua, makkaranpaistoon tai nokipannu kahvisteluun? Miten kaupunginjohtaja? Nyt tuli vaikea kysymys, kun en ole kaikissa niissä päässyt käymään, mutta kyllä ainakin tässä minusta niin kuin Pöyliöjärven rannalla on esteetön kulku. Kertokaa nyt jotkut muut, missä olette käyneet, pääsekö siellä olemaan. Että meidän tekninen puoli varmaan pystyy sitä paremmin vastaan kuin minä. Niin minusta nämä on juuri tämmöisiä, että näissä myös tuodaan niin kuin kansalaisten mielipiteitä. Et minun mielestä välttämättä me emme sitä tästä löydä, mutta tämä jää sitten niin kuin ikään kuin sinne mietittäväksi, että missä tämmöisiä asioita tarvitaan. Anita, ole hyvä. Kiitoksia. Tähän reittiin ja saavutettavuus tai tähän ulkoiluasiaan, missä aikaisemminkin jo käytiin keskustelussa, niin sen verran, että noissa meidän kylissä eri puolilla Kemijärviä tehdään valtavasti talkoilla erilaisia reittiasioita ja tämmöisiä viihtyisyyspalvelujuttuja ja rakennetaan sitä, sillä liiderrahoituksella sitä hyvinvointia ja yhteistä tekemistä, että sekin kannattaa aina muistaa, että Kemijärvi on kaunis kaupunki saarella, mutta sen lisäksi kuinka monta kylää meillä olikaan siinä Kemijärvi T-paidasta, 17 erilaista kylää, joissa on oma pieni paikallinen kulttuuri ja tapa toimia, runsaasti ammennettava. Eli kyllä niitä
esteettömiä kohteita varmaan sitten on syytä miettiä. No mutta mennäänpä edelleen. Täällä tulee viestiä. Kaupunkialueen katujen ja teiden kunto on huonontunut vuosi vuodelta ja korjaukset on laiminlyöty. Esimerkiksi Viitostiellä Sodankylän päin on uraisuutta, reikiä, painaumia sekä Tohmon kylätie on ala-arvoinen. Miten teiden ja katujen korjauksista aiotaan huolehtia ja onko korjausaikataulu kaupunginjohdon mielessä tiedossa? Me tehtiin tämmöinen teiden hoitosuunnitelma tuossa varmaan parisen kolmisen vuotta sitten. Ja sitä nyt tässä olla vuosien aikana noudatettu. Mutta nyt täytyy muistaa se, että esimerkiksi Vitostie on valtion tie, ei kaupungin tie. Eli tässä nyt vähän kaupunkilaisilla tuntuu menevän valtiontiet ja kaupungintiet ja yksityistiet sekaisin. Eli me ei voida valtion teitä ruveta korjaa, kun ne on valtion omistuksessa. Me ei voida toisen omaisuuteen mennä koskemaan. Ja kyllä se karu totuus on, mitä Jaakko Ylinaman kanssa tässä noin kuukausi sitten käytiin keskustelua, kun olin mökille ajamassa Sodankylään, niin jouduin kuoppia väistämään ja laitoin sitten viestin, että Jaakko, hyvä, tee nyt jotain näille. No siellä oli viikon päästä paikattu kyllä ne valtavat ammottavat kraaterit siinä asfalttitiessä, mutta eihän se niin voi olla. Mutta Jaakon kanta oli se, että me saadaan jatkossa tottua siihen, että meidän tiet on huomattavasti huonommassa kunnossa kuin mitä ne on aikaisemmin ollut, kun ei ole rahaa. Ja kaupungin puolella on vähän se sama, että me joudutaan tekemään sen suunnitelman mukaisia juttuja, ja jos sitten tapahtuu suunnitelman ulkopuolella jotain asioita, niin sitten se on sitä laastarilla paikkaamista, kun ei ole rahaa. Kiitoksia. Joo, saavutettavuus, elinkeinot, elinvoima. Totta, ne tiet pitää olla kunnossa ja kiinteät laajakaistat. Eihän tästä muuten mitään tule. Lappi on oikeasti nousemassa takajaloilleen nyt tässä väylien rahoituksen peruskunnossapidon ja rahoittamisen suhteen. Valtiolta ei tunnu löytyvän semmoista osoitetta rakentamiselle ja peruskunnossapidolle kuin Lappi. Ja toivotaan, että nyt sitten meidän edunajajat ja poliittiset päättäjät todella kuulee tämän, koska ei ne tehtaat ja laitokset siellä rannikolla tai satamat toimi, jos meidän raaka-ainealueilta tai täällä jalostus pääsee eteenpäin tai elinkeinoelämät, jos meillä ei ole väyliä. Ja ne on niin huonossa kunnossa, että se estää asioita. Eli kyllä tähän pitää niin kuin koko Lapin ja Kemijärven ja Itä-Lapin yhdessä puuttua. No niin, ja sitten taas tällaista, en tiedä pystyttekö tähän vastaamaan, mutta tämmöistä täällä kysytään, että miksi kaikki erityistarpeita vaativat kemijärveläiset on pantu saman viivan alle? Ettekö ymmärrä, että kehitysvammaisuutta ja erilaisuutta on erilaista ja osa heistä kykenee tekemään kuntouttavaa tai avotyötä? Miksi kaikille tarjotaan vain päivätoimintaa? Miksi vammaispalvelussa ei ole lomien ajaksi sijaista, joka pystyisi auttamaan ja tekemään päätöksiä? Kysyy nimetön. Varmaan tähän kysymykseen olisi oikea henkilö vastaa meidän vammaispalvelujohtaja Antero Myllykangas, mutta vien Anterolle terveiset ja koitetaan saada vastaus siihen. Kiitos. Sen verran voisin lisätä, että toki meillä sitä kuntouttavaa työtoimintaa järjestetään Kemijärven kaupungissa omana toimintana. Meillä on tämmöinen toimintatorppa, joka itse asiassa on parhaillaan muuttamassa tuonne Metsämiehen tielle. Ja siellä on kuntouttavaa työtoimintaa sekä tällaista matalan kynnyksen päivätoimintaa. Ja lisäksi meillä on Saurasäätiö, josta myös hankitaan kuntouttavaa työtoimintaa. Ja toki enemmänkin voitaisiin tehdä, ja varsinkin tässä kysymyksessä oli kehitysvammaiset, niin heidän aktivoimista ja niin kuin osa-aikatyön tarjoamista tulisi aktivoida, ja tätähän tehdään yhteistyössä sitten tietysti kehitysyhtiönkin kanssa, ja yrittäjien kanssa yritetään niin kuin löytää semmoisia räätälöityjä työtehtäviä sitten kehitysvammaisille ja osatyökykyisille henkilöille. Kiitoksia. No sitten täällä on lukiolaisilta, että mietittiin filosofian kurssilla muutamia kysymyksiä tähän iltaan.
Miksi kiinteistöhoidolta kestää niin kauan korjata viat, joista on ilmoitettu? Esimerkiksi nyt on odotettu lukon laittamista kuntoon opiskelijoiden tilassa noin 2,5 kuukautta. Tämmöinen. Varmaan meillä ei tässä ehkä välttämättä ole sitä tietoa, mutta välittyy varmaan sitten tätä kautta sinne kiinteistöhuoltoon. Kuka muuten huolehtii niistä kiinteistöistä? Kuka tähän nyt sitten pystyy sanomaan? Onko se niin, että Tuula jotain voisi sanoa siihen? No oikeastaan tässä lukilaisten kysymykseen kyllä hyvä kysymys, eli kyllä odottavan aika on pitkä. Ja kun on tämmöinen konkreettinen asia, niin tokihan siihen pitäisi nopeammin reagoida. Eli se vika-ilmoituspalvelu on niin kuin se nopein väylä. Ja niin kuin päivystyspuhelin, mikä kiinteistöhuollolla on, niin ei välttämättä aina sitten vastaa. Eli uusikaa se vikapyyntö ja laittakaa uudelleen se laskuri päälle, ja kyllä meidän kautta nyt viestiä menee kyllä eteenpäin. Eli tiloista vastaa meillä Tilapalvelut -liikelaitos ja ostaa ne kiinteistöhuoltopalvelut Roikka Oy:ltä, eli Roikan miehet käy sitten ja naiset korjaamassa näitä vikoja, mitä meidän kiinteistöissä on, että viestitään eteenpäin ja olkaa viestikää tekin. Niin, olen Tuulan kanssa samaa mieltä, että mittasuhteeltaan pieni murhe, mutta kuitenkin se on häiritsevä murhe. Ja pitäisi kuitenkin aina tilanteessa muistaa se, että tuo Kemijärven kiinteistöhuolto, joka nyt siellä Roikan toimesta hoidetaan, niin on valtavan kiinteistömassan edessä ja joutuu tekemään koko ajan kiinteistöhuoltoon liittyviä töitä. Se tuli selvästi esille tuossa eilisessä iltakoulussa. Ja silloin saattaa olla, että joutuu arvottamaan työtä ja sen merkitystä. Ja lyhyt kommentti tuohon. Puolustan kyllä näitä niin kuin työntekijöitä. Juuri näin, että he joutuu tekemään priorisointia, mikä on tärkeä, mikä vähemmän tärkeä. Ja olennainen asia minusta tässäkin, tietämättä nyt sen enempää, niin voi hyvin olla niin, että siellä on käyty tarkistamassa se tilanne ja todettu, että se lukko on vaikka rikki, mutta se toimii välttävästi vielä ja on tehty tilaus siitä lukosta ja se lukko on tulossa. Mutta sitä ei ole vielä saatu asennettua. Eli ihan tämmöisiä niin kuin ihan perusjuttuja. Siellä varmaan pitäisi laittaa joku tarra, että vika on tutkittu ja asia ollaan niin kuin käsittelemässä, jolloin silloin siihen lukon ympärillekään niin sitä keskustelua ei sen enempää tarvitsisi käydä. No jatketaan lukiolaisten kysymyksellä. On hyvä, että lukiolaisiltakin tulee. Miksi lukiolaisille ei voida järjestää omaa koulutilaa esimerkiksi Lepistön tie yhteen entiseen kauppaopistoon? Lyhyesti, kustannussyistä. Kiitoksia. Ja sitten tuossa tuli tuohon kännykkään tässä, kun puhuttiin reiteistä, niin nyt Meijulle, että kuka se laittaisi kuntoon sen Honkakankaan tuota luontopolun? Miksi sitä ei laiteta kuntoon reiteistä? No niin, sain tässä informaatio, että se on Metsähallituksen eikä kaupungin, eli Metsähallitus sitten vastaa siitä. Ja sen verran voisin lisätä, että kyllä tuolla teknisessä lautakunnassa tätä asiaa on myös käsitelty, ja näin asia on, että on Metsähallituksen, mutta on myös todettu siellä lautakunnassa, että kaupungin teknisen toimen olisi syytä keskustella Metsähallituksen kanssa tästä reitistä, että miten sitä yhdessä voitaisiin kehittää ja pitää kunnossa. Mutta ne neuvottelut on tietysti vielä kesken. No sitten, että niin kuin tästä reiteistä ja laduista ei tulisi puutetta, niin täällä olisi tämmöinen kysymys sitten kuntalaiselta. Pöyliövaara Pitkävaara ladun kunnossapitoa lyhennettiin Pöyliövaara Luusuantien alikulku välille talouden säästötoimien nimissä. Olisi tärkeää tietää, minkä verran tästä tuli itse asiassa todellista säästöä. Maalikkona arvioisin, ettei säästö voi olla kovinkaan suuri, kun kone käy kuitenkin alikulkutunnelilla kääntymässä. Ladun kokonaispituus on urheilukentältä Pitkävaaraan 4 kilometriä, josta nyt jää huoltamatta 1,4 kilometriä. Esitän, että latu kunnostetaan Pitkävaaraan saakka jo tulevana talvena. Mitä tähän sanotaan?
Muistan, kun olin lautakunnassa ja tätä asiaa käsiteltiin, ja en nyt ihan tarkkaan muista sitä euromäärää, mutta heitän villin arvauksen 5 ja 10 000 euron välillä vuodessa oli se kustannussäästö, mikä siitä tulee. Mutta siihen me saadaan kyllä kaupungissa varautua, että me käydään kriittisellä kosketuksella meidän latuverkkoa läpi, meidän reittejä läpi, meidän leikkipuistoja ja muita läpi, koska me joudutaan miettimään sitä, että kun väki on alle puolet siitä, mitä se oli parhaimmillaan, niin myöskään se meidän palvelutaso ei voi olla samalla tasolla kuin vaikka 15 vuotta sitten. Ja kun laki on muuttunut vaikka nyt lasten leikkikenttien osalta hyvin tiukaksi, eli ne kentät, mitkä on kaupungin vastuulla, niin niiden pitää olla viimeisen päälle hoidettuja. Ja sen takia me joudutaan tekemään, lopettaa joitakin kenttiä, jossa se käyttö on vähäistä, ja keskittämään ne voimavarat ja ne eurot sinne, missä ihan oikeasti on käyttöä. Niin kuin nyt on esimerkiksi siellä Elinkaaripuisto ja siinä Hillatien koulu ettei rakennettu. Hyvin mielenkiintoinen, oikein kun siitä ajaa ohi, niin katsoi, että mitä ihmeellisiä vempaimia siellä oikein onkaan, ja pärjäisikö aikuinen ihminen siellä ollenkaan. Mutta ihan oikeasti, siis me joudutaan tekemään myös talouden puolelta niin kuin tiukkoja ratkaisuja, mutta se raha ei ole niin kuin aina se syy, vaan myös se, että laki on muuttunut niin tiukaksi, että jos se on kaupungin ylläpitämä leikkipuisto, niin se pitää olla sitten myös kunnossa. Ja siihen meillä ei ole niin kuin kaikki enää voimavaroja. Eli me vähemmän, mutta parempaa. Kiitoksia. Ja sitten nyt tämä, niin kun lähestymme sitä lopun huipennusta, niin minusta tässä on hyvä kysymys tullut sähköpostilla Jorma Särkelältä. Pitäisikö Kemijärven kaupungin johdon ja johtavien poliitikkojen osallistua innokkaammin myös somekeskusteluun? Siitähän tuli tutkimuksessakin kritiikkiä kaupunkilaisilta. Lisäksi Kemijärven kaupungin omat web-sivut kaipaisivat selkiyttämistä. Niiltähän ei löydy juuri mitään. Tämäkin YouTube-keskustelusivukin oli hyvin vaikea löytää. Eli pitäisikö meidän osallistua somekeskusteluun? Ja nyt tässä sitten aloitetaan Anitasta ja sanokaa nyt näin lopuksi, kun on tätä aikaa, niin jokainen mielipide. Ja aloitetaan Anitasta ja sitten mennään ihan kronologisesti ja minä sanon viimeisenä. Kyllä pitäisi, kiitos kysymyksestä. Tämä on ihan juuri näin. Pitää olla mukana sillä somessa. Kaupungin olisi syytä avata minun mielestä ihan oikeasti omat Facebook-sivut. Siellä on joitakin hallinnon aloja, joilla on jotakin, mutta kun ne on yksittäisiä, ne on erillään ja siellä on johdettua se viestintä, se someviestintä, siellä on valikoitua välineiden osalta. Sitä voidaan kehittää, ja se on kuitenkin tämän ajan, ja on ollut jo kauan tämän ajan, tapa toimia, elää, kertoa asioista, käydä keskusteluja. Jokainen keskustelija, oli se sitten väline some, paperilehti, televisio tai tämä striivaus, vastaa itse omista sanoistaan ja siitä, tai kirjoituksistaan ja käyttäytymisestään. Kaupunki ei hirveästi voi niin kuin lähteä itse asiassa suitsimaan sitä sananvapautta, mutta pitää muistaa, että sen toinen puoli on aina se vastuu. Kannatan lisää avoimuutta ja somea ja tätä viestinnän kehittämässä lämpimästi. Niin kysymys kuuluu, että pitäisikö johtavien poliitikkojen olla tuolla somessa. Minä olen Anitan kanssa samaa mieltä, että olen valmis siihen, jos Kemijärven kaupunki perustaa ikään kuin tämmöisen virallisen Kemijärvi-sivuston, jossa säännöt on perustajan sääntöjä ja niillä säännöillä asiattomuudet karsitaan pois. Semmoinen avoin vilpitön keskustelu, siihen olen aina valmis, mutta siihen en ole valmis, että astun tuonne vaikka siihen Puskaradioon tai johonkin muuhun tämmöiseen Facebook-sivustoon. Joo, ja voisi oikeastaan minä lisätä tähän, että pitäisikö sillä somessa olla aktiivisempi. No aktiivinen voi olla sillä omalla Facebook-seinällään, mutta sitten mitä Juhani mainitsi tässä tämmöisen Puskaradio-sivuston, niin täytyy sanoa, että siellä se Kemijärvi tämmöinen kuntakuva on todella negatiivista joskus, ja
ja kun siellä somessa sitten kirjoitetaan, vaikka siellä osa tietysti on omalla kuvalla niin kuin siellä pitäisikin olla, niin siellä on aina se väärinymmärryksen paikka. Ja silloin kun ihmiset ovat tuohtuneita ja ymmärtävät toisensa väärin, niin se yleensä sitten vaan niin kuin voi paheta siitä. Ja siinä vaiheessa on sitten vaikea ottaa jo niin kuin takaisinpäin, että hei, en tarkoittanut tätä. Että sen takia en itse ole kovin innokas niin kuin kaikissa somekanavissa kommentoimaan. Jonkun verran olen tehnyt, mutta hyvin niin kuin maltillisesti. Mutta se, mikä oli siinä tutkimuksessa, mistä tämän tilaisuuden alussa oli puhetta, niin siellähän oli nimenomaan tiedottaminen tuolla lehdessä ja kaupungin nettisivulla, ja se some tuli vähän sitten siellä niin kuin yllättäen aika perässä. Niin siihen meidän täytyisi panostaa, että me sitten tuolla meidän kotilappilehdessä, ilmaisjakelulehdessä, näyttäisi paremmin, plus sitten ne meidän nettisivut, että itse käytän paljon kaupungin nettisivuja ja osaan sieltä etsiä tietoa, ja sieltä löytyy muun muassa nämä kaikki luontopolutkin, mutta että näin minä tämän tiedottamisen ja somekäyttäytymisen näkisin. Ja kiitos. Mehän ollaan johtoryhmässä mietitty tätä problematiikkaa monta kertaa, nimenomaan siitä syystä, että kun siellä alkaa vellomaan joku täysin asiaton keskustelu, niin meillä pitäisi olla joku tapa, millä me puututaan tai otetaan osaa siihen. Ei niinkään oteta osaa siihen väittelyyn tai keskusteluun, vaan me tuodaan kaupungin virallinen kanta esille. Ja se on semmoinen, mikä tässä on, se on niin kuin vahvasti ollut jo työn alla. Siihen mun aika ei oikeasti kyllä riitä, että mä kävisin jotain niin kuin Facebook-väittelyitä, juupas, eipäs, kyllä oli, ei ollut. Mutta siihen, että me tuodaan se kaupungin virallinen kanta, niin siihen se aika riittää. Ja se mun näkemys on se, että kaupungin kasvoina voi olla myös muutkin kuin minä. Jos meillä on vaikka teknisen puolella, vaikka koskee jotain reittien esteettömyyttä, niin parempi vastaaja on vaikka Jukka Kuisma tai Martti Valkola, jotka on asiantuntijoita, jotka tekee töitä niiden asioiden kanssa, ja he voisivat tulla omalla kasvukuvallaan kertomaan, että asia on niin tai asia on näin. Ja se ei tarvitse aina olla niin kuin meikäläinen, joka siellä kertoo. Ja se toisi silloin myös kuntalaisille enemmän näkyvyyttä siitä, että minkä näköisiä meidän ihmiset on, ja ne pystyy sitten ottaa hihasta kiinni, että hei, mulla on tämmöinen juttu. Ja niin edespäin. Eli se olisi myös sitä niin kuin vastaantuloa. Mutta se tapahtuisi silloin se kaupungin osallistuminen niihin keskusteluihin sillä tavalla, että me kuitattaisiin niin kuin virallinen kaupungin näkemys on tämä ja tämä, mutta ei lähdetä siihen jaapaamiseen. Niin se on se mun toive. Lyhyesti ja ytimekkäästi samaa mieltä kuin mitä jo puheenvuoron käyttäneet. Meillähän on Kemijärven kehityksellä oma Facebook-sivu, ja sinne me laitetaan, tiedotetaan niitä asioita, mitä meillä tapahtuu, koulutuksia, yrityskursseja, kaikenlaisia tämän tyyppisiä, ja myöskin sitten vastataan kyllä ihmisten kysymyksiin, mutta juuri tuohon komppaan riittää siinä, että tämä Kemijärven puskaradio, niin siellä helposti joutuu ikään kuin, no sanonko väärille poluille, että on vaikea sitten selittää, jos on jotain laittanut sinne, mikä on väärin ymmärretty, että sinne minäkään en lähtisi. Mutta tämmöiset viralliset sivut on erittäin tärkeitä, ja että ihmiset saa vastauksia kysymyksiinsä. Kiitos. Kiitoksia, ja kokoan nyt tähän yhteen, ja olen samaa mieltä, ja täällä poliitikot on täällä pöydän takana samaa mieltä kuin te olette kaikki muutkin, että Kemijärven kaupungin sivut kaipaa uudistamisen, me kaipaamme Facebook-sivut, ja meillä on niissä selkeä uudistamisen paine. Meillä on myös tarve olla tavoitettavissa tiiviimmin, meidän pitää tuoda asioita enemmän esille, kyllä meissäkin on vikaa siinä. Se, että poliitikot riitelee, niin se kuuluu jotensakin niin kuin politiikkaan ja on aina sitä, joka vie eteenpäin. Minä olen sitä mieltä, että oppositio kehittää politiikkaa, se sana panee päättäjät ikään kuin varpailleen, että miten tämä asia on, mutta sen pitää olla asiallista. Ja itse kun olen entinen Yleisradion toimittaja myös taustalta historialtani, niin olen sitä mieltä, että me voisimme sitten näitä niin kuin poliitikkojen ja johtavien virkamiesten videopläjäyksiä kokeilla
siellä meidän omilla Facebook-sivuilla. Ja toinen, mitä mä olen ajatellut sillä tavalla, että meillä on kemijärveläisiä nuoria opiskelemassa tai valmistunut ympäri ämpäri Suomea ja maailmaakin. Tänään eletään etäyhteyksien maailmaa, niin he voivat tehdä tällaisena ostohankintana sitten jotain sivujen moderointia tai käyttöä. Se on taivas rajana, mutta se vaan tarkoittaa, että meidän vanhusten pitää hypätä siitä omasta hiekkalaatikosta pois ja ilman alushousuja ja vaippoja niin ottaa vastaan kaikki se, mitä uutta on tulossa, koska me haluamme, että 25 vuoden kuluttuakin Kemijärvi on elinvoimainen, yhtä iloinen, yhtä myönteinen, mutta myös kriittinen. Minä arvostan kemijärveläistä kriittisyyttä. Se pitää oikeasti, kun olen täällä poliitikon urani loppuvaiheessa, mutta kun olen muualla kiertänyt, niin mä olen sitä mieltä, että se mitä Kemijärvellä sain toimittajana oppia, sillä olen selviytynyt kaikista pahoista vaikeuksista. Hyvät ystävät ja kiitos tekniikalle sinne Merjalle ja Mikalle. Kiitos sinne pöydän taakse, olette hoitanut hienosti tämän homman. Minä kiitän teitä poliitikkoja, kiitän teitä virkamiehiä. Me palaamme estraadille 9. päivä joulukuuta uusin, mielenkiintoisin aihein. Ja toivon lisää tätä yhteyttä meihin päättäjiin näissä tilaisuuksissa. Nimittäin meillä on 120 katsojaa tällä hetkellä. Ja se on aika paljon loppujen lopuksi. Ja kun se jää elämään sinne YouTubeen, niin sitten katsojia on moninkertaisesti enemmän. Kerrotko vielä ne, mitä kautta voi lähettää kysymyksiä? Kysymyksiä voi lähettää siis sähköpostin kautta tuo kemijärvikeskustelee@gmail.com ja muuta noita nettisivammaista puhelinnumeroa nyt tässä muista, mihin saa, mutta saa myös olla yhteydessä minuun, kenen Anitaan, Juhaniin, Riittaan, Pekka Iivariin ja poliitikoihin. Asiallista hyvää kritiikkiä me kaivataan ja me panostamme tuohon Meijuun ja Meijun yksikköön Kemijärven kehitykseen, joka on se meidän elinkeinojen moottori. Meillä on paljon, paljonko meillä on työntekijöitä, jos vielä nyt lyhyesti käydään läpi, semmoinen lyhyt fakta, paljonko Atte meillä on työntekijöitä ennen kuin me klousaamme tämän tilaisuuden? Kaupungissa varmaan 600 kaiken kaikkiaan, noin 600. Niin, ja koko kaupungissa 2500. Hyvät ystävät, tämä tarina on tosi. Nyt lähdemme sitten nukkumaan. Kiitoksia. Kiitos.